Ensimmäinen osa. Orjen vapauttaminen Pohjois-Amerikassa. Tämä on LibriVox-äänite. Kaikki LibriVox-äänitteet ovat julkista omaisuutta. Lisätietoja saadaksesi tai ilmoittautuaksesi vapaaehtoiseksi, mene osoitteeseen LibriVox.org. Lukijana Antti Perälä, www.ekation.fi. Orjen vapauttaminen Pohjois-Amerikassa, kirjoittanut Alexandra Kriipenberg. Ensimmäinen osa. Tämä lyhyt esitys orjen vapauttamisesta Pohjois-Amerikan Yhdysvalloissa on kirjoitettu siinä toivossa, että se voisi olla lukemisena varttuneemmalle nuorisolle sekä kansanopiston oppilaille heidän harjoittaessaan historian opintoja. Jos se, niin puutteellinen kuin se onkin, voisi jossain määrin herättää myötätuntoisuutta niin hyvin yhtä maailmanhistorian merkillisimpää tapahtumaa kuin niitä aatteita kohtaan, jotka siitä saivat eloa, olisi tarkoitus täytetty. Lähteinä on käytetty American Polities by Alexander Johnston, Acts of the Antislavery Apostles by Barker Pittsbury, Antislavery Reminiscences by Elizabeth Botham Chase. Sen ohessa suusanallisia ja kirjallisia tiedonantoja useilta vielä eläviltä orjuuden vastustajilta. Jokaisessa jalossa aatteessa on kehoitusta hyvää. Senpä tähden sen historia yhä edelleen vaikuttaa jalostuttavasti ihmiskuntaan, vaikka se tarkoitusperä, jota varten työskenneltiin, jo aikoja sitten olisikin saavutettu, ja vaikka aate on taistellut epäkohtia vastaan, jotka ovat vallinneet ainoastaan muutamissa kansakunnissa. Jos kohta orjuutta meidän maassamme oli olemassa ainoastaan hyvin pitkiä aikoja sitten, eikä siis mitään työtä semmoista epäkohtaa vastaan ole tullut kysymykseen uudempina aikoina, on kuitenkin meille valaisevaa tutustua siihen suuremmoiseen ja mahtavaan kamppailukseen, jonka jalot miehet ja naiset Amerikassa taistelivat orjain vapauttamiseksi isänmaassansa. Se on tosin paljastava mitä hirveimpiä siveellisiä hairahduksia, joihin saattaa joutua syypääksi kansakunta, kun se luuloiteltua hyötyä varten rohkenee ruveta nukuttamaan omaa oikeudentuntoansa. Mutta se on samassa osoittava meille, mitä kansa voipi tehdä omaksi parannuksekseen, kun kaikki sen siveydelliset voimat herätetään taistelemaan oikean ja hyvän puolesta. Kuten tunnemme, tulivat Pohjois-Amerikan erämaat raivatuiksi viljelykselle englantilaisten protestanttien niin sanottujen puritaanien kautta, jotka 1500- ja 1600-luvuilla lähtivät pakoon niitä vainouksia, joiden alaisina he olivat omassa isänmaassansa. Uskoansa he eivät tahtoneet kieltää, vaan lähtivät mieluummin ulos pauhaavalle valtamerelle ja pystyttivät majansa erämaihin, joissa petoeläimiä ja vihollisia indiaaneja villitsi heidän ympärillään. Siellä rakensivat he ensiksi hajanaisia kyliä, jotka sittemmin kasvoivat kukoistaviksi siirtokunniksi ja nykyhetkeen saakka ovat säilyttäneet leiman perustajiensa uskaliasta, toimekkaasta hengestä. Eri siirtokunnat tekivät vuonna 1643 sopimuksen, jonka kautta he yhtyivät vapaaseen valtioliittoon, joka sai nimekseen Uuden Englannin Yhdysvallat. Nämä olivat toista sataa vuotta edelleen Englannin alusmaina ja maksoimat emämaalle runsaat verot. Mutta kun alituisten sotien kautta Englannin valtionvelka alinomaa kasvoi, kieltäytyisivät siirtokunnat suorittamasta veroa. Tämän johdosta syntyi niiden ja emämaan kesken sota, joka päättyi siihen, että siirtokunnat irtautuivat Englannista ja muodostivat 1783 itsenäisen tasavallan, jolle tuli nimeksi Pohjois-Amerikan Yhdysvallat. Tämän vapautussodan perästä uusi tasavalta nopeasti vaurastui väkiluvun ja varallisuuden puolesta. Uudisasutusten ja valloituksien kautta voitettiin joukko uusia alueita ja yhä enemmän siirtokuntia yhtyi liittovaltioon. Tässä oli piankin 40 eri valtiota, jota kutakin hallitsi lainsäätävä kokous. Liittokuntaa, eli unionia, hallitsi 3 vuodeksi valittu presidentti yksissä neuvoin niin sanotun kongressin kanssa, johon kaikki valtiot lähettivät edusmiehensä. Mutta vaikka valtiot ulkonaisesti muodostivat yhden kokonaisuuden, löytyi paljon erilaisuutta niiden asukkaiden kesken. Pohjoisten valtioiden väestö oli melkein siltänsä syntyperää Englannista ja muista sen sukuisista maista. He tunnustivat protestanttista uskoa, olivat uutteria ja toimekkaita. Heitä elähytti luja vapauden tunne, jonka olivat perineet esi-isiltään ja jonka heidän tottumuksensa itsehallintoon ja omaan apuun oli kasvattanut ja kehittänyt.
Eteläisten valtioiden väestö päinvastoin oli suurimmaksi osaksi syntyänsä katolilaisista kansoista Etelä-Euroopassa. He olivat mukavuutta ja ylellisyyttä rakastavia, kammoivat töitä ja puuttuivat sitä pontevuutta ja vapauden tunnetta, josta pohjoisvaltioiden asukkaat olivat tunnetut. Nämä erilaisuudet ja eroitus ilman alassa oli myös vaikuttanut suuren eroavaisuuden elatustavoissa pohjan ja etelän välillä. Edellinen rupesi maanviljelykseen, käsitöihin ja tehdasliikkeeseen, jotka antoivat työtä vapaalle työväen luokalle. Jälkimmäinen elätti itseään sokeriputken, riisin ja puuvillan viljelyksellä suurilla niin sanotuilla plantakeillaan, eli maatiloilla, jossa työt tehtiin neegeriorjain kautta. Orjuutta oli löytynyt jo Amerikan siirtokuntien aikaisimpina päivinä kaikissa osavaltioissa, paitsi Massachusettsissa ei. Se oli ilmestynyt inhoittavana kasvannaisena tuohon nuoreen ja voimalliseen kansaan, ja Englannin laki oli sen tunnustanut oikeutetuksi. Vähitellen oli se kuitenkin tullut lakkautetuksi Ohiojoen pohjoispuolella olevissa valtioissa, ja tämän niminen valtio oli edelleen kauan aikaa rajana vapaiden valtioiden ja orjavaltioiden välillä. Asian kanta lienee tullut lain kautta vahvistetuksi vuonna 1808. Etelässä sitä vastoin levisi orjalaitos yhä suuremmalla vauhdilla, mikäli puuvillateollisuus kehittyi. Alin omaa muistutettiin, minkä suuren voiton tämä järjestelmä saattoi maalle, sekä tuon suoranaisen rahaa tuottavan afrikkalaisen orjakaupan, että myöskin sen äärettömän työvoiman kautta, jonka orjat toivat maahan. Arveltiin, että ilman tätä työvoimaa maanviljelys ja teollisuus olisi joutunut häviön etelässä, jossa kuuma ilmanala muka teki kaiken työn valkoihoisille ihmisille mahdottomaksi. Mustan työväen käyttäminen muilla kuin orjuuden perustuksilla olisi ollut maanomistajain perikato, sillä neekerit tekivät sekä peritystä tavasta että kuumuuden tähden niin hidasta työtä, että heitä ei millään mokomin voinut palkita samojen periaatteiden mukaan kuin valkoisia työläisiä. Niin puhuivat orjuuden puolustajat, ja heitä oli valitettavasti paljon. Mikä alennuksen syvyys toiselta puolen ja tiranneus toiselta tässä järjestelmässä lepäsi, sitä saattavat tuskin aavistakaan ne, jotka eivät ole nähneet sen vaikutuksia läheltä. Orja oli lain mukaan kalu eikä ihminen. Hän ei voinut ostaa, myydä taikka omistaa mitään omassa, vaan ainoastaan herransa nimessä. Hän ei voinut esiintyä todistajana taikka itse ajaa asiansa oikeudessa. Hän oli kielletty lähtemästä ulkopuolelle herransa maa-aluetta, hän ei saanut kantaa aseita, ei ratsastaa, ei oppia lukemaan eikä kirjoittamaan. Hänen täytyi matkustaa eläinvaunuissa rautatiellä, ja jos hän oli kristitty, istua eri penkissä kirkossa ja käydä Herran ehtoolliselle erityisellä alttarilla. Isännän velvollisuus oli ainoastaan antaa orjalleen vissin määrän ruokaa ja tarpeellisimman vaatetuksen, eikä hän saisi pitää häntä työssä enemmän kuin 15 tuntia vuorokaudessa. Mutta kaikki lakimääräykset tässä kohden olivat aivan hyödyttömät, sillä ne jäivät mitättömiksi sen kiellon kautta, ettei orja saisi esiintyä todistajana. Isäntä saattoi rangaista orjaa mielensä mukaan. Tavallisin rangaistus oli ruoskiminen. Sitä vastoin käytettiin harvoin sakkoja tai vankeutta, koska tämmöinen rangaistus olisi koskenut isäntääkin, jonka omaisuutena orja oli. Ei edes todellisista rikoksista orjan puolelta käytetty muuta kuritusta kuin ruoskimista, mutta sitä julmemmasti tätä toimitettiin. Ainoastaan, jos orja siinä heitti henkensä tai joutui raajarikoksi, voitiin omistaja tuomita edesvastaukseen, nimittäin valkoisen miehen ilmiannostoon. Mutta semmoisissakaan tiloissa ei rangaistus ollut erittäin ankara. Ken esim. Murhasi toisen miehen orjan, suoritti sakkoa omistajalle $500, suluissa noin 2500 markkaa, ja sillä oli hän sovittanut rikoksensa. Mutta kovin ankarasti oli sitä vastoin jokainen kielletty opettamasta orjaan lukemaan. Useimmissa valtioissa rangaistiin tämän kiellon rikkominen 1-2 kuukauden vankeudella. Pohjois-Karolinassa oli vielä 1844 voimassa laki, joka rankaisi sen, ken antoi orjalle kirjan tai asetuksen, taikka opetti häntä lukemaan 39 parilla raippoja, jos lainrikkoja oli vapaa neekeri
tai 200 dollarilla, suluissa noin 1000 markkaa, jos hän oli valkoinen mies. Koska, sanottiin laissa, orjan opettaminen lukemaan ja kirjoittamaan saattaa heitä tyytymättömäksi kohtalonsa ja yllyttää heitä kapinaan. Ken piti piilossa painuttaa orjaa, sai 3-7 vuoden kuritusvankeuden, ja ken suusanalla tai kirjaimellisesti kehoitti orjaa kapinaan, rangaistiin 5-21 vuoden kuritushuoneella. Lopulta kovennettiin nämä lait siihen määrään asti, erittäinkin etelässä, että ei kenenkään isäntä saanut vapauttaa orjansa ilman oman valtionsa lainsäätävän kokouksen lupaa. Kuoleman rangaistus määrättiin sille, joka esitelmän tai lentokirjan kautta huomautti orjia heidän alhaisesta tilastaan. Vieläpä saarnatkin, joissa orjuutta kuvattiin synkässä valossa, saattoivat tuottaa tekijälle mitä ankarimman rangaistuksen. Vapautettuja orjia pidettiin useimmissa valtioissa kiellettynä tavarana. Lain mukaan olivat he heti pantavat kiinni ja uudestaan myytävät. Muutamissa valtioissa he tosin saivat oleskella, mutta heidän asemansa oli mitä ilkein. Kaikki heitä halveksivat, ei heillä ollut kansalaisoikeutta, he eivät saaneet esiintyä vierasmiehinä, eivät kantaa aseita, ei mennä naimisiin valkoihoisen kanssa, käydä ainoastaan huonoimmissa vaatteissa, eikä kokoontua Jumalan palvelukseen auringon laskettua. Väenlaskussa arvosteltiin neekerit siten, että 3/5 valkoisia vastasi 4/5 mustia. Tuo häpeällinen järjestelmä oli siihen määrään sokaissut Amerikan muutoin niin oikein ajattelevan ja vapautta rakastavan kansan, että uusia lakeja orjuudesta ehtimiseen saatiin aikaan, lakeja, jotka kokonaan poikkesivat näissä itseään hallitsevissa valtioissa olevasta vapaudesta, ja joista toinen oli toista julmempi, tyrannillisempi. Niin oli asian laita erittäinkin etelässä, jossa nämä lait viimein kaikkialla tekivät sortoa sille kokous- ja painovapaudelle, joka yleisesti vallitsi maassa. Mutta kaikkein hirvittävintä tässä järjestelmässä oli, että se vähitellen myrkytti kaikki uskonnolliset ja siveelliset käsitteet. Kirkko suojeli orjuutta. Papit olivat sen innollisimmat puoltajat. He eivät ainoastaan itse pitäneet orjia, vaan puolustivat tätä järjestelmää Raamatun perustuksella. Pyhässä Raamatussa on orjuus sallittu. Kainin jälkeläiset ovat määrätyt ikuiseen orjuuteen. Orjuus on neekerille terveellinen laitos, koska musta ihmisrotu on alaikäinen, vapauten kelpaamaton ja koska Jumala sen ikuiseksi on määrännyt valkoisen rodun alamaiseksi. Joseph Bowne, tunnettu saarnamies New Yorkissa, sanoi, että jos hän kättensä kerran liikuttamalla voisi vapauttaa jokaisen orjan maassa, hän ei liikuttaisi sormen päätäkään. Tohtori Joel Parker Philadelphiassa selitti, ettei orjuus tuottanut mitään muita haittoja kuin semmoisia, jotka ovat poistamattomat kaikista muistakin olosuhteista yhteiskunnan ja perheen elämässä. Kunnioitetut papit ja piispat julkaisivat saarnoja käytettäväksi kodeissa, joissa orja pidetään, ja näissä saarnoissaan he, nojautuen Raamatun sanoihin, kehottivat orjia nöyryyteen, kärsivällisyyteen ja alamaisuuteen. Ei kenkään kristitty, sanotaan muutamassa tämmöisessä saarnassa, uskaltane väittää, ettei orjuus ole Jumalalle mieluinen laitos. Eräässä toisessa sanotaan orjalle, ne rangaistukset, joilla isäntäsi sinua kurittaa, sinä joko kärsit syyllisenä taikka syyttömästi. Jos olet syyllinen, niin silloin on ankarin rangaistus oikea. Jos olet syytön, niin joko olet sinä tehnyt jonkun muun synnin, josta Jumala nyt antaa sinun kärsiä rangaistusta, taikka ehkä huomaa hän sen sinulle hyödylliseksi, että saat kärsiä paljon täällä maan päällä. Eikö sinun tule olla kiitollinen hänen huolenpidostaan, joka antaa sinun kestää rangaistuksesi täällä maan päällä, jotta sitten pystyisit astumaan hänen valtakuntaansa kuolemasi perästä? Pohjoismaisissa valtioissa vaikutti tämmöiset opit inhoittavaa ulkokultaisuutta, sillä siellä kehotettiin lähetyssaarnaajia levittämään kristinoppia orjissa ja kääntämään heitä siihen, arvattavasti koska isännät huomasivat, että orjat kääntymisensä perästä tulivat raittiimmiksi, ahkerimmiksi ja nöyremmiksi. Etelässä oltiin suorempia. Siellä oli useimmissa valtioissa kristinuskon saarnaaminen orjille kielletty. Millainen oli nyt tämmöisissä oloissa orjain tila? Orjuuden puolustajat sanoivat, mustilla on paljon parempi nyt, kuin jos he olisivat vapaita. Heidän ei tarvitse pitää huolta huomispäivästä,
mikä olisi vastenmielistä heidän lapselliselle ja kevytmieliselle luonteelleen. Useimmat isännät ovat hyviä, ainoastaan poikkeuksittain on huonoja olemassa. He pitelevät orjiaan paremmin kuin moni muu palvelijoitaan. Orjilla ei ole mitään hätää, ja jos he saisivat vapautensa, he eivät ymmärtäisi panna siihen arvoa. Totta on, että orjuus monialla ilmestyy miedoimmassa muodossaan erittäinkin pohjoisemmissa seuduissa, joissa pellon viljelys oli pääelinkeinona. Jos isäntä oli hyväluontoinen mies, tyytyi hän vähitellen kasvavaan tuloon, eikä pakottanut orjansa julmaan työhön. Hänen puolisonsa otti huostaansa naiset ja lapset, neuvoi heitä ompelemaan ja lukemaan, antoi heille opetusta kristinuskossa, istutti heihin rehellisyyttä, raittiutta, siveellisyyttä. Isäntäväki kehotti orjansa pitämään avioliittoa pyhänä, hoitamaan lapsiensa hyvin ja harjoittamaan kristillisiä hyveitä. Herran ja palvelijan väli oli niin isällinen ja kaunis, että ken sitä näki, melkein mieli yhtyä orjuuden puoltajan kiitospuheisiin. Mutta tämän liikuttavan kuvan takana seisoi kauhea kummitus, ja se kummitus oli laki. Niin kauan kuin laki piti kaikkia näitä ihmisolentoja, joiden sydämet sykkivät ja tunteet elivät, ainoastaan monena kaluna, jotka olivat isännän omia, niin kauan kuin hellimmänkin isännän erehdys, ymmärtämättömyys, onnettomuus tai kuolema saattoi minä päivänä hyvänsä vaikuttaa, että heidän täytyy vaihtaa hellästi hoivailtu ja suruton elämä semmoiseen, jossa toivoton kurjuus ja raskaimman työn rasitus odotti, niin kauan oli mahdotonta toimittaa mitään pysyväistä hyvää orjuuden järjestelmän vallitessa. Mutta valonkohdat eivät liian olleet niin yleiset kuin orjuuden puoltajat väittivät. Päinvastoin olivat ne poikkeuksia, joiden rinnalla kurjuus sitä elävämpänä pisti silmiin. Joka kaupungissa, joka kylässä pidettiin orjamarkkinoita, joissa isät, äidit ja lapset myytiin kuin luontokappaleet ja joissa ostajia kiisteli heitä katsellen. Ostaja avasi heidän suunsa, tunnusteli heidän käsivarsiaan ja sääriään ja naputteli heitä selkään, aivan kuten hevoshuijarit meidän markkinoillamme. Monet naiset pakotettiin pukeutumaan hyvin huomattavaan tapaan, jotta halulliset ostajat heihin iskisivät silmänsä. Lapset riistettiin äitiensä sylistä ja myytiin neekerin syöttäjille, miehille, jotka elivät ostamalla pikkulapsia ja sitten muutaman vuoden päästä niitä kunnon hintaan myymällä. Naitun vaimon myytiin yhtäänne, mies toisaanne ja molemmat pakoitti tavallisesti uusi omistaja ottamaan uuden puolison, heidän vastedes synnyttämillänsä lapsilla kartuttaakseen omaa omaisuuttansa. Jos he edellisen palveluksensa aikana olivat säästäneet talteen vaatteita tai muuta kalua, saattoi uusi isäntä poistaa heiltä kaikki ja myydä tavarat omaksi hyväkseen. Markkinoilta kuljetettiin myydyt orjat pienissä laumoissa, useimmiten kahlittuna kiinni toinen toisensa, kuin eläimet uuden omistajan kartanoon. Siellä sullottiin ne niin sanottuihin orjakoppeihin, pieniin valkoisiin, katoksen tapaisiin, savilattialla varustettuihin hökkeleihin, jotka olivat vähän matkan päässä isännän talosta. Yllänsä viheliäiset vaatteet, joita heillä ei ollut aikaa pesemään eikä paikkaamaan, täytyy heidän tehdä työtä auringon noususta myöhäiseen iltaan saakka nevaisilla riisivainioilla tai poimia puuvillaa hehkuvassa auringon helteessä. Voi sitä, joka väsyi taikka pyörtyi. Voi sitä, jonka vasu ei osoittanut säädettyä painomäärää, kun päivätyön hedelmä punnittiin. Hänen seljässään oli pian työnajajan ruoskan veriset jäljet. Kotiin tullessaan orja usein oli niin väsynyt, että töin tuskin jaksoi valmistaa halvan iltaruokansa keitetyistä riisistä tai hilloksilla paistetuista käymättömistä maissijauhokakuista. Uupuneena heittäysi hän alas likaiselle kovalle vanhoista puuvillajätteistä tekemällensä vuoteelle ja uinahti hetkiseen rauhaan alkaaksensa seuraavana aamuna samaa kurjaa elämää uudestaan. Vaikka laissa sanottiin, että orja ei saisi pitää työssä enemmän kuin 15 tuntia, eivät voitonhimoiset isännät pitäneet siitä mitään, vaan pakottivat kiireenä elon aikana väkensä työhön öisin päivin, pyhinä ja arkioina. Tähän kiihotti heitä tuo etelän maatilan omistajissa vallitseva kilpailuhalu saada ensimmäisenä elokorjuunsa toimitetuksi. Kylmäverisesti he laskivat voittavansa enemmän, kuten sanottiin, kuluttamalla pian pois väkensä ja sitten uutta ostamalla, kuin säästämällä sitä. Tästä tuli, että väkevät miehet semmoisten isäntien työssä kestivät 6-7 vuotta, heikoimmat sitä vastoin ainoastaan 2-3. Kun nuo ihmisraukat epätoivon partaalla pyrkivät karkuun, käytettiin verikoiria heidän jälkiänsä etsimään.
Näitä koiria orjanomistajat pitivät vakituisesti tätä tarkoitusta varten. Ja monen karanneen orjan nuo villit pedot repivät kuoliaksi tai tekivät ikuiseksi raajarikoksi, ennen kuin orjanomistaja ennätti riistää uhrin heidän hampaistaan. Niitä, jotka elävinä joutuivat takaisin herrainsa luo, pidettiin kovin pahasti. Senpä tähden useimmat karkulaisista ennemmin valitsivat kuoleman, kuin antautuivat herrainsa haltuun. Monet herrat myöskin merkitsivät orjansa estääkseen heitä kaikista pakoyrityksistä. Tämä kävi sillä lailla, että he hehkuvilla raudoilla polttivat nimensä alkukirjaimet orjan käteen, korvaan taikka poskeen. Jos miesten kohtalo oli kova, niin oli naisten sitäkin surullisempi. Nuorina ollessaan kävivät he tavallisesti kädestä käteen toiselta isännältä toiselle, joka myi heidät jälleen kerjettyään kyllästyä heihin. Vanhoiksi tultuaan pantiin he kovaan ulkotyöhön, jossa pian heittivät henkensä kuumuuden ja julman pitelemisen johdosta. Harvoin saivat he pitää lapsensa, jotka usein kyllä otettiin heiltä pois, päästyään kaikkien ensimmäisestä lapsuuden iästä. Valkoisten miesten rikollisesta yhteydestä neekerinaisten kanssa syntyi kokonainen eri ihmisluokka, joita sanottiin mulateiksi ja kvadroneiksi, ja joilla oli melkein yhtä vaalea iho kuin heidän isillänsä. He olivat useimmiten erinomattaan kauniita ja sen tähden myöskin hyvin haluttua ja kallisintaista tavaraa. Kauniista kvadronitytöistä maksettiin 5000, jopa 6000kin markkaa. Mutta näilläkään onnettomilla ei ollut minkäänlaisia inhimillisiä tai kansallisia oikeuksia. Päinvastoin olivat he, varsinkin naiset, puhtaita mustia surkuteltavammat, koska heitä pidettiin mitä häpeällisimpiä tarkoituksia varten ja pakotettiin viettämään elämänsä pahen palveluksessa. Isännän täydellisesti vastuuton asema orjansa kohden sai kaikenlaisia vallattomuuksia aikaan ja vaikutti, kuten kaikkinainen tirannius, vaatumusta sen harjoitteissa. Orjain rääkkääminen, jota isännän lapset näkivät, juurrutti heihinkin julmuutta ja tukehutti kaikkien luonnollisimmat inhimilliset tunteet. Senpä tähden he täysikasvuisina saattoivat katkomistaan katkoa hellimmätkin perheen siteet orjansa keskuudessa. Niin kuin mies joutui rahapulaan, myi hän usein omat orjattaren kanssa synnyttämänsä lapset. Hänen kuollessaan myi hänen poikansa omat sisarensa ja veljensä, jotka olivat ehkä melkein yhtä valkoiset kuin hän ja olivat saaneet yhtä hyvän kasvatuksen kuin hän. Sillä varsin usein tapahtui, että rikkaat miehet antoivat avioliitossa syntyneet lapset kasvaa yhdessä niiden lasten kanssa, jotka orjatar oli heille synnyttänyt, varsinkin jos nämä olivat tyttöjä ja kauniita tyttöjä. Nämä myytiin sitten isänsä ja herransa kuoltua suurista summista. Kuinka pitkälle paatumus meni, tuskin voimme tässä kertoa. Hienot vallasnaiset, jotka tänään hartaina istuivat kirkossa, saattoivat huomenna lähettää nuoren orjattaren vähäpätöisen virheen tähden raakojen miesten ruoskittavaksi. Kauppamiehet, joita pidettiin heränneinä, antoivat armotta arvelematta myydä velkamiestensä orjat saadakseen rahansa takaisin. Kuinka oli mahdollista, kysyttäneen, että kristitty yhteiskunta saattoi kärsiä moista petomaisuutta? Sen voi selittää ainoastaan yhdellä tavalla. Niin pian kuin kansakunta tinkii oikeuden tuntonsa kanssa, ei enää ole minkäänlaisia takeita siitä, mihin pohjattomaan syvyyteen se vaipua voi. Voitonhimo oli ensiksi tuonut orjuuden maahan ja ymmärtänyt maanlakeja ja valtion muotoa kiertämällä pitää sitä pystyssä. Kun kerran oli leveälle polulle astuttu, oli myöskin helppoa käydä pidemmälle. Tottumus lievensi laitoksen luonnottomuutta ja julmuutta. Moni, joka olisi ollut valmis liekehtimään tulisimpaan harmiin muualla vallitsevan vääryyden ja sorron tähden, katseli kylmäkiskoisesti orjuutta omassa maassaan. Jumaliset luottivat Raamattuun, siinähän orjuutta sallitaan. Käytöllisesti viisaat selittivät suoraan, että maanviljelys ja teollisuus ilman orjitta kävisi mahdottomaksi. Neekerit ovat sitä paitsi alhaisempaa rotua, sanottiin, ilman mitään inhimillisiä tunteita korkeammassa merkityksessä. Ne epäkohdat, jotka seurasivat heidän asematansa, eivät muka olleet suuremmat kuin ne, jotka seurasivat kaikkia olosuhteita perheen ja yhteiskunnan elämässä. Tähän tuli vielä se seikka, että me ihmiset kaikki olemme aikamme lapsia. Sen tähden käsitämme yhteiskunnan ilmiöitä ympärillämme oman aikamme tajunnalla. Mitä tämä pitää oikeana,
se on myöskin oikeaa joukkojen silmissä, kunnes ihmiskunnan etenevä kehitys luopi esiin edistyneemmän käsityksen oikeudesta. Tästä syystä on kaikkinaista valtaa alussa katsottu oikeaksi, vieläpä Jumalan tahdon ilmaukseksi. Muutakin, jota nyt pidämme luonnottomana, kuten esim. Patrision ja läänitysherran valtaa, on aikanansa arveltu luonnonjärjestykseksi ja Jumalan tahdoksi. Sama oli laita Amerikassa orjanomistajan valtaan nähden. Tätäkin pitivät enimmät täydellisesti oikeutettuna, ja niin pitkälle mentiin, että niitä, jotka uskalsivat nousta lausumaan sanansa sitä vastaan, syytettiin jumalallisen maailmanjärjestyksen mullistamisen yrityksestä. Onneksi oli kuitenkin Amerikan kansan ydin vielä myrkystä vapaa. Oli kaikkina aikoina pieni ihmisparvi olemassa, jotka tarmonsa takaa vastustivat orjuutta, ja niiden luku kasvoi varmasti, vaikka hitaasti. Kuten jo mainittiin, oli suuri eroitus pohjoisten ja eteläisten valtioiden käsityksessä. Tästä tuli, että vaikka esim. Bostonin kaupunki ennen aikaan oli jonakunnan orjakaupan keskuksena pohjassa, ja vaikka perheorjaa siellä pidettiin yleisesti, sikäläinen väestö kuitenkin aikaisemmin kuin etelän alkoi käsittää ja tunnustaa orjuuden periaatteen vääryyttä. Muistokirjoissa mainitaan, että muutamat kvääkärikunnat jo vuonna 1727 julkisesti lausuivat sanansa orjuutta vastaan. Vuonna 1780 vapautti kvääkärikunta Newportissa Rhode Islandin valtiossa orjansa ja sitoutui luopumaan kaikkinaisesta orjakaupasta. Kvääkäripappi Elias Hick lienee ollut ensimmäisiä, jotka julkisesti saarnasivat orjuuden pahennuksesta. Se tapahtui tämän vuosisadan alussa. Myöskin Elias Hickin oppilas, kvääkärinainen Lucretia Mott, piti niin aikaiseen kuin 1829 orjuutta vastaan useita esitelmiä. Pohja alkoi sanalla sanoen pitää tätä laitosta häpeäpilkkuna vapaan Amerikan valtiosäännössä. Etelä päinvastoin ei ainoastaan arvellut sitä välttämättömäksi elinehdoksi, vaan vieläpä oivalliseksikin järjestelmäksi, jota yhteiskunnan tuli kaikin tavoin kartuttaa ja edelleen kehittää. Siten taimi tässä kohden jo aikaisin jonkinmoinen jännitystilan siemen pohjoisten ja eteläisten valtioiden välillä. Mutta niiden lukumäärä, jotka nousivat orjuutta vastaan, oli vielä vähäpätöinen. Puhuttiin ja kirjoitettiin vähin siellä ja täällä orjain vapauttamisesta, mutta kaikki mitä uskallettiin pyytää, oli asteittain tapahtuva vapautus. Orjuuden vastustajia ei kuultu eikä pidetty arvossa, heitä vain arveltiin hyväntahtoisiksi haaveksijoiksi, joille älykkäät ihmiset kohottelivat olkapäitään. Silloin tapahtui vuonna 1819, että Missourin territorio pyysi päästäkseen jäseneksi liittovaltioon. Valtioita sanotaan territorioiksi, kunnes ovat saaneet niin paljon asukkaita, että voivat päästä unioniin jäsenkunniksi. Siinä territorion valtiosäännön tarkastuksessa, joka tämän johdosta pidettiin, hyväksyi sen lainsäätävä kokouslain, joka kielsi orjuuden sen rajojen sisäpuolella. Missouri oli eteläpuolella vapaiden ja orjavaltioiden sovittua rajaa. Näiden viime mainittujen edustajat ja kannattajat kongressissa päästivät huikean huudon laittomuudesta, itse otetuista oikeuksista ynnä muuta. Useimmat vapaiden valtioiden edustajat äänestivät Missourilain puolesta, mutta enemmistö kongressissa oli orjuuden kannattajia ja ehdotus hyljättiin. Tämän kautta joutui orjuuden laitos ensimmäisen kerran valtiolliseksi, poliittilliseksi asiaksi. Puolueita syntyi sen hyväksi ja sitä vastaan, ja sanomalehdissä ja kongressissa ruvettiin pohtimaan tuota kysymystä. Olisiko eri valtioilla oikeus julistaa orjuutta pannaan rajojensa sisäpuolella? Puolueet nimittivät itsensä abolitionistit, suluissa sanasta abolition on yhtä kuin poistaminen, joku lakkauttaminen. Eli orjuuden vastustajat ja slaveristit, suluissa sanasta slavery, on yhtä kuin orjuus, eli orjuuden suosijat. Kysymys ei kuitenkaan vielä ollut polttavaksi käynyt. Se oli oikeastaan vain tietopuolinen, teoreettinen asia, jota pohdittiin valistuneempien ja sivistyneempien henkilöiden keskuudessa. Vasta William Lloyd Garrisonille oli suotuna herättää aikalaisissaan täyttä käsitystä orjalaitoksen häpeällisyydestä. Hänen vaikutuksestaan kävi orjakysymys rajuilmaksi, joka oli saattava maailman mahtavimman tasavallan vapisemaan perustuksiansa myöten.
kuten niin monet muutkin etevät henkilöt, oli Garrison syntyisin köyhistä vanhemmista. Hän syntyi vuonna 1805 Newburyportissa Massachusettsin valtiossa ja lähetettiin aikaisin oppiin erään suutarin luokse. Kun hän huomattiin liian heikoksi tähän ammattiin, päätettiin hänestä tehdä huonekaluseppää, mutta tässäkään työssä hän ei kauaa pysynyt. Viimein tuli hän muutamaan kirjapainoon, ja nyt nähtiin, että hän oli päässyt oikeaan paikkaansa. Kirjapainosta tuli, kuten hän oli itse tapana sanoa, hänen lyseonsa ja yliopistonsa, josta hän lähti korkeimmalla arvosanalla varustettuna pitkän ja ahkeran opetusajan perästä. Hän oli ankaran harrasuskoista ja vanhoillista konservatiivista sukua ja noudatti nuoruudessaan kokonaan tämän ajatustapaa. Mutta Kreikan vapautussodan aikana turkkilaisia vastaan kävi mahtava liikevirta Amerikan nuoruuden riveissä. Kuuluisat puhujat, joiden joukossa Daniel Webster ja Henry Clay, kehottivat ylevissä puheessaan maan nuoria miehiä lähtemään taisteluun vapauden puolesta kreikkalaisten yrityksen hyväksi. Garrisonin tempasi yhteinen innostus, ja hän oli jo menemäisillään muutamaan sotakouluun, valmistuaksensa sotamieheksi ja sitten lähteäkseen Kreikan maalle. Silloin joutui hän sattumalta kuulemaan muutamia esitelmiä eräältä siihen aikaan kuuluiselta puhujalta, Randolphilta. Tämä mies laski ivaa amerikkalaisten kreikkalaiskuumeesta, lausuen muun muassa: "Se on aivan tarpeetonta, että te, hyvät herrat, lähdette Kreikkaan tappelemaan vapauden asian puolesta, sillä kreikkalaiset ovat täällä kotosalla ihan omien ovienne ulkopuolella." Nämä sanat sattuivat Garrisoniin kovasti ja vaikuttivat oikean vallankumouksen kaikissa hänen käsitteissään, saattaen hänet kovin sisällisiin taisteluihin. Sillä niin pahasti oli orjuus myrkyttänyt yleistä katsontatapaa, ettei edes jaloimmat henget olleet pystyneet välttämään sen tarttumista. Saatuaan itselleen asian selväksi, oli Garrison myös samalla valmis ryhtymään työhön. Yhteydessä erään Lundinimisen kvääkärin kanssa alkoi hän julkaista aikakauskirjaa nimeltä The Genius of Universal Emancipation, suluissa yleisen vapautuksen henki. Siihen saakka kaikki abolitionistit, kuten jo mainittiin, olivat olleet varsin kohtuulliset vaatimuksissaan. Myös Lundikin kannatti tätä puoluetta. Mutta kun joku epäkohta on syvälle juurtunut yhteiskuntaan, on tämä samassa tilassa kuin kauhean nielun partaalla sikeästi nukkuva ihminen. Pelastavan äänen täytyy huutaa kovaa hänen korvaansa, ennen kuin hän herää vaaransa huomaamaan. Garrisonista tuli tämmöinen ääni tuolle siveelliseen horokseen vaipuneelle Amerikalle. Hän sai koko maan hämmästymään paljastamalla armahtamatta niitä julmuuksia, joita harjoitettiin orjalaivoilla, orjamarkkinoilla ja kasvimailla, ja se herätti yleistä raivostumista koko etelässä. Vähän jälkeen ensimmäistä esiintymistään syytettiin häntä sopimattomasta innosta toisten asioissa, hän tuomittiin ja viskattiin vankeuteen. Tämä tapahtui Baltimoressa, Marylandin maakunnassa. Siihen asti oli Garrison arvellut, että etelä, orjuuden oikea kotimaa, etupäässä oli hänen vaikutuspaikkansa. Mutta vankeudessaan tuli hän tajuamaan, että pohja oli kuin olikin hänen vaikutusalansa, hänen ponnistustensa esine. Etelästä hänellä ei olisi mitään apua odotettavana, siellä liittyivät voiton himo ja kansan luonne häntä vastustamaan. Pohjan väestö sitä vastoin, joka jo enimmäkseen oli lakkauttanut orjuuden, nuo joiden esi-isät olivat synnyinmaan ja rauhallisen onnen uhranneet vapauden ja uskon tähden, ne olivat, kun olivatkin, voitettavat orjain vapauttamisen aatteella. Baltimoren vankilassa Garrison oppi tuntemaan vapauden arvon. Siellä vannoi hän pyhittää elämänsä sen asialle. Tuskin pääsneenä pois vankeudesta erosi hän ystävyydessä aputoimittajastaan Lundista, jonka mielestä hän oli liian jyrkkämielinen, radikaali. Muutti Bostoniin ja alkoi siellä ulos antaa sanomalehteä The Liberator, suluissa vapauttaja. Tämä lehti soitti heti alusta toista kelloa kuin muut abolitionistien äänen kannattajat. Sen näytennumerossa kirjoitti Garrison: "Nojautuen siihen tiettyyn totuuteen vapauden julistuksessamme, että kaikki ihmiset syntyvät yhdenvertaisina ja ovat luojalta saaneet muutamat luovuttamattomat oikeudet, niin kuin elämän vapauden ja onnen pyrkimisen luvan, olen minä väsymättä tekevä työtä orjain heti toimitettavan vapauttamisen hyväksi. Olen tähän asti, samaten kuin muut puolueen jäsenet, tahtonut ainoastaan asteittain tapahtuvaa vapauttamista. Mutta minä peruutan täten juhlallisesti, mitä siinä kohden olen lausunut, ja vaadin nyt ehdotonta ja heti tapahtuvaa vapauttamista. Tiedän,
että moni on tekevä muistutuksia jyrkkää kieltäni vastaan. Mutta minun täytyy olla yhtä tyly kuin totuus, yhtä lahjomaton kuin oikeus. Tässä asiassa en tahdo ajatella, puhua enkä kirjoittaa maltillisesti. En, ja tuhatkertaisesti en. Sanokaa miehelle, jonka talo palaa, että hänen pitää soittaa hätäkelloa maltillisesti. Sanokaa hänelle, että hänen tulee maltillisesti temmata vaimonsa ryövärin käsistä, taikka maltillisesti temmata lapsensa liekistä. Mutta älkää käskikö minun semmoisessa kysymyksessä, kuin tämä on, olemaan maltillinen. Minä tarkoitan täyttä totta sanoillani. Minä en tahdo käydä sopimuksiin. En tahdo kuunnella puolustuksia. En myöskään tahdo itse tehdä puolustuksia, taikka peruuttaa sanaakaan vaatimuksistani. Ja minä tahdon, että minua kuullaan. Meidän kansamme kylmäkiskoisuus tässä asiassa on kylliksi saattaakseen jokaista muistopatsasta julkisilla paikoillamme astumaan alas pohjakiveltänsä ja rientämään avukseni. Näillä sanoilla Garrison rummutti ihmiset hereille, ja hänen sanansa kaikuivat kautta koko hämmästyneen kansan. Mies ja hetki oli tullut. Murtaan kylmäkiskoisen hiljaisuuden lensivät ympäri koko valtakunnan nämä sanat, eivätkä tauonneet kaikumasta, ennen kuin Amerikan vallankumouksen työ oli tehty ja vapaus julistettu jokaiselle maan asukkaalle. Tämän herätyshuutonsa lennätti Garrison vuonna 1831. 2 vuotta myöhemmin perusti hän ensimmäisen orjuuden vastustajan yhdistyksen, jonka tarkoitus oli taistella tuota mätähaavaa vastaan esitelmillä, kokouksilla ja lentokirjoilla. Tämä yhdistys omaksui seuraavat perusaatteet. Vapauden oikeus on luovuttamaton. Jokaisella ihmisellä on oikeus ruumiisensa, työnsä hedelmään, lain suojelemiseen sekä niiden etujen nauttimiseen, joita yhteiskuntalaitokset tarjoavat. Orjuus on laiton. Maamme lakien mukaan on se varkautta ja ryöväämistä, jos joku ostaa maassa syntyneen afrikkalaisen ja panee hänet orjuuteen. Se on yhtä suuri laittomuus kuin jos joku tekisi maassa syntyneen amerikkalaisen orjaksi. Jokainen Amerikan kansalainen, joka pitää toista ihmistä orjuudessa, on ihmisvaras. Orjat ovat viipymättä laskettavat vapauteen ja saatettavat lainsuojelukseen. Lisäksi sanottiin yhdistyksen ohjelmassa. Nämä ovat ajatuksemme, joita me säästämättömällä innolla tulemme levittämään sanomalehtien ja lentokirjain kautta. Me aiomme anastaa saarnastuolit ja sanomalehdet, voidaksemme puhua kärsivien ja mykkien puolesta. Me aiomme työskennellä siihen suuntaan, että kirkko irtautuu kaikesta yhteydestä orjuuden synnin kanssa. Me tulemme voimiamme säästämättä ponnistelemaan, saattaaksemme koko kansakuntaa pian katumaan veristä pahantekoansa. Ja me, ehkä tulemme voitetuiksi, kärsimme tappion, mutta meidän periaatteemme ei koskaan. Totuus, oikeus, inhimillisyys ovat kunniakkaan voiton saavat, ja niiden täytyy se saada. Vakuutuksensa koko tulella lyhtyi Garrison työhön. Hän matkusti paikasta paikkaan Pohjoisvaltioissa saarnaten orjuutta vastaan. Uupumatta järjesteli hän kokouksia, piti esitelmiä, julkaisi kirjasia ja toimitti sanomalehteänsä. Pian kasvoi raivo häntä vastaan etelässä siihen määrään, että 5 000 dollarin palkkio, suluissa noin 20 000 markkaa, luvattiin hänen päästänsä. Mutta pohjassakin yltyi mielikarvaus päivä päivältä. Kaikkialla sai hän kokea vastustusta, halveksimista ja ivaa. Viimein erään Bostonissa pitämänsä esitelmän jälkeen karkasi hänen kimppuunsa muuan väkijoukko, jonka suurin osa oli kaupungin sivistyneitä miehiä. Hän pantiin kiinni ja hinattiin pitkin katuja. Tämä häpeällinen väkivallan teko joutui kuitenkin vaikuttimeksi siihen, että Garrison sai liittolaisen, josta pian oli tuleva yhtä innokas orjain vapautuksen harrastaja kuin hän. Tämä liittolainen oli Wendell Phillips. Hän kertoo itse asiasta seuraavaa. Minä olin nuori asianajaja ja istuin konttorissani, kun kuulin melua kadulta. Astuin ulos nähdäkseni, mistä pidettiin elämää, ja näin silloin 3 000 hyväpukuista miestä, jotka kuljettivat muassaan lakkitonta miestä rikkirevityissä vaatteissa. Häntä pideltiin vyötäreille sidotusta nuorasta. En häntä tuntenut, en ollut häntä koskaan nähnyt, en ollut abolitionisti, ainoastaan nuori asianajaja, harrastaen tietysti semmoisen koko lämmöllä persoonallisten oikeuksien loukkaamattomuutta. Melkein jumaloivana maan valtiosääntöä luulin eläväni maailman täydellisimmän hallitusmuodon turvissa. Kuin puusta pudonneena seisoin sen tähden siinä, katsellen hehkuvalla harmilla tuota kohtausta, väkivaltaisesta roskaväen kahakasta.
Tämä mellakka näkyy minusta loukkaavan itse sisintä ydinkohtaa anglosaksisen vapauden aatteessa. Ja tällä hetkellä näin ikään kuin aavistuksen peilissä orjuuden kaikessa kauheassa vääryydessään. Ja tästä hetkestä lähtien olin valmiilla taistelemaan orjan asian puolesta. Tiesin nyt, mikä oli oleva tehtäväni elämässä. Jumalan avulla, sanoin itselleni, olen saattava jokaisen miehen ja jokaisen naisen, jonka tielläni tapaan, ajattelemaan orjuuden asiaa. Tästä päivästä saakka ei löytynyt väsymättömämpää abolitionistia kuin Wendell Phillips. Koska hän ei milloinkaan ollut koettanut puhua julkisesti, koki hän ensi aluksi hyödyttää asiaa auttamalla Garrisonia kokousten järjestämisessä ja tämän aikakauskirjan toimittamisessa ynnä muuta. Senpä tähden ei kenkään aavistanut, että hänestä oli kypsyvä Amerikan suurin kaunopuhelija. Mutta kerran sattui suuressa kokouksessa Bostonin raatitalossa, että kaupungin yleisfiskaali puolusti uppiniskaisten orjain tappamista. Fiskaalin lausuntoa kuunneltiin käsien taputuksilla. Silloin nousi Philip seisomaan ja pyysi puheenvuoroa. Hän oli nuori ja tuntematon, ja useat kaupungin ylhäisimmät miehet olivat ilmoittaneet haluamansa puhua. Mutta arastellen nimeä Phillips, jonka omasi yksi Bostonin vanhimpia ja rikkaimpia perheitä, lupasi puheenjohtaja, että nuori mies saisi puhua, jos aika antaisi tilaisuutta. Kauan odotettua tuli hänen vuoronsa, ja puheenjohtaja viittasi hänelle alentuvan kohteliaisuudella. Philipsin astuessa puhelavalle rupesi osa yleisöä kärsimättömänä viheltämään, sillä he olivat odottaneet saavansa nähdä jonkun lemmikeistänsä. Mutta hänen ensimmäisten sanansa kaiuttua syntyi kuoleman hiljaisuus. Hän alkoi hetken vaikuttamaan puheensa hyökkäyksellä yleisfiskaalia vastaan. Kun kuulin tuon miehen, sanoi hän, lausuvan julkiperiaatteita, jotka ovat täydellisesti ristiriitaiset koko meidän vapautta henkivää valtiosääntöämme vastaan, tuntui minusta, kuin jos nämä maalatut huulet, hän kohti kättänsä osoittaen niitä vapausodan sankarien kuvia, jotka koristivat raatitalon seiniä, aukenisivat kauhistuksesta ja huutaisivat kirousta ja kuolemaa tuolle uskottomalle amerikkalaiselle, tuolle saastaiselle valtiosääntömme kavaltajalle. Tässä keskeytti häntä vimman vihastuksen huuto yleisöstä. Hän jatkoi. Niiden tunteiden tähden, jotka hän lausui kuuluviin tältä paikalta, jossa maa näyttää kostealta vapauden sankarien verestä ja on pyhitetty puritanisten esi-isiemme rukouksilla, näiden tunteiden tähden olisi hän ansainnut, että maa olisi haljennut ja nielaissut hänet. Kilvoitellen keskeytti häntä mitä rajuimmat suostumushuudot, mitä kimmakkaimmat hyssytykset ja vihellykset, ja näiden läpi perille ponnistaen päätti hän ensimmäisen puheensa. Se oli ehkä huonoin ja vähimmän loogillinen kuin minkä hän on pitänyt, mutta se oli kuitenkin suuremmoinen puhe. Ja hän oli lavalle noustessaan tuntematon mies, mutta istui jälleen paikalleen Amerikan suurimpana puhujana. Ensimmäisen osan loppu. Toinen osa. Orjen vapauttaminen Pohjois-Amerikassa. Tämä on LibriVox-äänite. Kaikki LibriVox-äänitteet ovat julkista omaisuutta. Lisätietoja saadaksesi tai ilmoittautuaksesi vapaaehtoiseksi, mene osoitteeseen LibriVox.org. Orjen vapauttaminen Pohjois-Amerikassa. Kirjoittanut Alexander Klippenberg. Toinen osa. Kun orjakysymys Missourin ottamisella liittovaltioon ensiksi sukelsi esiin, puski se niin äkkiarvaamatta Amerikan valtiomiehiin, että se, kuten entinen presidentti Jefferson lausui, peljätti heidät hereille kuin palokello yöllä. Mutta vasta kun Garrison 1833 perusti yhdistyksen The National Anti-Slavery Association, suluissa kansallisyhdistys orjuuden vastustamista varten, vasta silloin tulivat abolitionistit tunnustetuksi ja järjestetyksi valtiolliseksi puolueeksi sanan täydessä merkityksessä. Se haarantui heti alusta alkaen kahteen eri suuntaan. Toinen oli oppinut ja perustui valtio-oikeuteen. Se arveli, että orjakysymys oli valtiosäännön ulkopuolella, koska 14. artikkeli Yhdysvaltain valtiosäännössä suojeli kaikkein, siis myös neekerienkin vapautta, päinvastoin orjavaltioiden väitettä, että muka valtiosääntö salli orjuutta. Tämän suunnan etupäässä oli Charles Sumner, yksi Amerikan suurimpia valtiomiehiä ja puhuja, syntyperältään etelävaltiolainen. Toinen suunta abolitionismissa myönsi kyllä, että etelävaltiot tulkitsivat valtiosäännön oikein, mutta arvelivat valtiosääntöä itseä tässä kohden hyljättäväksi,
arvelivat sitä liitoksi kuoleman kanssa, koska se voi sallia orjuutta. Tämän suunnan kannattajat vaativat perinpohjaista muutosta valtiosäännössä niin, ettei kenkään orjanpitäjä keksisi turvaa ainoastakaan rivistä sen pykälissä. Tämän käsityksen pohjusti ensiksi Garrison ja häneen yhtyi myöskin Phillips. Se antoi, kuten huomaa, pian syytä johdon vastoisuuksiin, mutta oppimattomat ihmiset sen helpommasti ymmärsivät, ja senpä tähden suurin osa abolitionisteja liittyy siihen. Molemmat abolitionistiset suunnat olivat yksimieliset siinä, että orjakysymys oli unionin ratkaistava, eikä suinkaan eri valtioiden, kuten orjuuden kannattajat, tahtoivat. Tämä viime mainittu erimielisyys, se ehkä oli, joka teki taistelun kiivaammaksi, sillä kysymys eri valtioiden oikeuksista unionin suhteen oli ollut pohjana melkein kaikille puolueille maassa aina siitä saakka, kun tasavalta perustettiin. Tätä kysymystä sanottiin centralisationi ja decentralisationi kysymykseksi, suluissa sanasta centrum on yhtä kuin keskus, ja decentro on yhtä kuin pois keskuksesta, ja sen kautta oli ratkaistava, olisiko valta yksinomaan pantava, suluissa centraliseerattava, keskukseen saatettava, koottava, unionin käsiin vaiko jaettava, suluissa decentraliseerattava, keskuksesta saatettava, hajoitettava, eri valtioille. Tästä erimielisyydestä kasvoivat nuo molemmat valtiolliset puolueet. Republikaanit, suluissa tasavaltalaiset, ja demokraatit, suluissa kansanvaltalaiset, jotka ovat olleet olemassa Amerikassa Hamasta vapautussodasta alkaen aina nykyhetkeen asti. Garrisonin perustama orjuuden vastustajain yhdistys ja abolitionismin järjestyminen valtiolliseksi puolueeksi herätti suurta levottomuutta etelävaltioissa. Melkoinen osa pohjankin asukkaita arveli, että jokainen hyökkäys orjuutta vastaan oli hyökkäys valtiosääntöä vastaan. He sen tähden vihasivat abolitionisteja, jotka ainoastaan tyhmien neegereiden tähden häiritsivät yleistä rauhaa. Mitä enemmän abolitionistit puhuivat ja kirjoittivat orjuudesta, sitä raivoisammin valmistautuisivat sen ystävät puolustukseen. Yhdistyksiä perustettiin, jotka sitoutuivat maksamaan suuria palkintoja tunnetuista abolitionisteista, joita kuolleina taikka elävinä tuotaisiin heidän käsiin. Monialla yllytettiin kaupunkien alhaisin väestö katukahakoihin, joissa abolitionisteja otettiin kiinni ja rääkättiin. Humaltuneita, rähiseviä ihmisjoukkoja ryntäsi abolitionistejen kirjapainoihin, hävittäen painokoneet ja paperit, abolitionistien kokouksia hajotettiin ja niiden puhuja pommitettiin mädänneillä munilla ja valettiin likaisella vedellä. Viimein jättivät etelävaltioiden edusmiehet kongressiin esityksen, jossa vaadittiin, ettei enää saisi lähettää abolitionistien sanomalehtiä ja kirjoja postissa. Tämän esityksen kongressi kuitenkin hylkäsi. Kaikkialla oli abolitionistin vaarallista olla. Sitä paitsi pidettiin hänen puuhansa epäkäytännöllisenä, mielettömänä ja halveksittavana. Neekerit olivat niin ylenkatselut, että ne, jotka ottivat ajakseen heidän asiansa, ehdottomasti saivat jakaa ylenkatseenkin heidän kanssansa. Mutta ennen kaikkea oli ensi alussa abolitionistina oleminen jumalatonta. Vaikka Garrison julkisesti selitti perustavansa käsityksensä Uuteen testamenttiin, jonka hengelle orjuus oli ristiriitainen, vaikka hän oli rauhan mies, joka saarnasi sotaa ja väkivaltaa vastaan ja varoitti orjia vuodattamasta verta, vaikka hän aina selitti tahtovansa käyttää ainoastaan henkisiä aseita aatteensa toteuttamiseksi ja rakasti vuorisaarnaa enimmän kaikista Raamatun kappaleista, niin kaikesta tästä huolimatta oli kirkko abolitionismin vastustajia. Papit saarnasivat Garrisonia vastaan, sanoivat häntä uskottomaksi, joka muka tahtoo syöstä kumoon Jumalan maailmanjärjestyksen, ja varoittivat ihmisiä hänen opistansa, joka muka ainoastaan veisi syntiseen vapauteen ja kaikkien yhteiskunnallisten siteiden purkautumiseen. Siten pidättivät uskonnolliset ennakkoluulot monta miestä ja naista edes lähenemästä abolitionisteja ja oppimasta tuntemaan, mitä nämä oikeastaan tarkoittivat. Siitä huolimatta syntyi vähitellen kokonainen armeija rohkeita, itsensä uhraavia miehiä ja naisia, jotka suurimmalla alttiudella työskentelivät orjan vapauttamiseksi. Niin kuin välkkyvin auringon valo on synkimmän siimeksen rinnalla, niin on heidän työnsä mitä kauniimpia lehtiä Amerikan, jopa koko maailmankin historian kirjassa, ja muodostaa sovittavan vastapainon orjuuden kauhistuksille. Etevimpänä näiden joukossa olivat Garrison ja Phillips. Edellinen oli kieltämättä suurempi, lahjakkaampi henki näistä molemmista, mutta Phillips oli vastustamaton innollisessa kaunopuheliaisuudessaan ja väsymättömässä toimekkaisuudessaan. Yhtä vähän kuin Garrison tiesi hän, mitä maltillisuus orjakysymyksessä merkitsi.
Hän joutui heti tuliseen sotaan kauppaetuja vastaan, ja hänen pureva arvostelunsa näistä saattoi hänet melkein maanpakolaiseksi omassa maassaan. Mutta hän hätyytti myöskin lakimiehiä, pappeja, poliitikoita, kaikkia yhdessä menossa. Hän uhrasi perheonnen, levon ja varallisuuden elämänsä tehtävälle, saada jokaista miestä ja jokaista naista ajattelemaan orjuuden asiaa. Jyrkkä ja yksipuolinen, kuten kaikki suuret henget tavallisesti ovat isommassa tai vähemmässä määrässä, näki hän usein kyllä entisyyden nykyajan valossa. Taistelussa etelävaltoja vastaan näki hän ainoastaan sivistyksen kamppauksen raakaa väkivoimaa vastaan. Pohja on 19. vuosisata, sanoi hän. Etelä 13. vuosisata, kaikkine sen paraneineen ja orineen. Sen tähden ovat pohjan ihanteet istutettavat etelään, vaikkapa tämä sen kautta joutuisikin perikatoon. Tuo etelä, joka viskaa vankeuteen jokaisen miehen, ken opettaa orjaa lukemaan, ja joka sitten estää joka kuudennen ihmisen lukemasta raamattua, tuo etelä kukistukoon. Philipsille olivat nämä näkökohdat tärkeimmät. Sen suhteen merkitsivät hänen silmissään varsin vähän valtiomiesten keskustelut sentralisationista taikka desentralisationista, valtioiden suvereniteetista ja valtiosääntöpuustavin loukkaamattomuudesta. Tuolla intoisuuden jyrkkyydellä, joka oli hänen omaisuutensa, oli hänen tapana sanoa: jos meillä ei olisi valtiosäännöllistä oikeutta puolellamme, niin se ei minua ensinkään huolettaisi. Minä kaikissa tapauksissa ilman empimättä työskentelisin samaan suuntaan kuin tähän asti. Suurin ja kauniin puoli Philipsissä oli, että hän, vaikka vihattuna ja vainottuna, aina luotti voittorikkaaseen asiansa, eikä koskaan veltostunut innossansa. Tämä oli sitä suurempaa, kuin hän ei uskonut saavansa itse koskaan nähdä työnsä hedelmiä. Garrisonin ja Philipsin rinnalla työskenteli edellisessä jo mainittu kvääkärinainen, Lucretia Mott. Hän oli naimisissa erään rikkaan puuvillakauppiaan kanssa, mutta tultuaan abolitionistiksi kehoitti ja sai hän miehensä luopumaan tästä elinkeinosta, koska se oli orjatyön kannattamaa. James ja Lucretia Mott olivat Garrisonin orjuuden vastustajien yhdistyksen perustaja vuonna 1833. Kun James seisoi kynäkädessä valmiina kirjoittamaan nimensä päätöksen alle, pyysi puheenjohtaja häntä miettimään. Hän oli perheen isä, ja tämä teko saattoi käydä hänelle kalliiksi. Silloin kuiskasi hänen vaimonsa: James, älä mieti, kirjoita nimesi. Aviopuolisot Mott olivat niitä, jotka ensiksi perustivat sen suunnan abolitionismissa, jonka kannattajat sitoutuivat olemaan käyttämättä orjan valmistamaa tavaraa. Että semmoinen päätös toi mukanaan suuria haikeuksia, huomaa helposti, jos muistaa, että teetä, riisiä, puuvillaa ja sokuria valmistettiin ainoastaan etelävalloissa. Aviopuolisot Mott olivat myöskin niin sanotun maanalaisen rautatien perustajia. Tällä nimityksellä tarkoittivat abolitionistit salaista järjestelmää karanneiden orjaan kuljettamiseksi etelästä Kanadaan, jossa orjuus oli kielletty. Jokaisessa paikkakunnassa etelässä oli abolitionisteilla asiamiehensä, joiden puoleen pakolaiset salaa kääntyivät. Asiamiehet lähettivät heidät eteenpäin pohjoiseen, ensiksi Philadelphiaan, josta puolisot Mott ja muut ystävät auttoivat heitä pakenemaan kauemmas ylöspäin. Rochesterissa eli uskalias, helläsydäminen Amy Post, jonka talossa varmaan aina oli kätkettynä pakolaisia, joko vinnillä taikka kellarissa. Siten oli, pitkin koko tietä Kanadaan, ihmisiä olemassa, jotka olivat valmiita rikkomaan tapaa ja lakia, noudattaakseen korkeampaa lainkäskyä sydämessään. Vuonna 1837 muuan orja elävänä poltettiin hiljaisen tulen päällä lähellä St. Louisin kaupunkia. Pappismies Eliaf Lovejoy, hyvin tunnettu abolitionisti, toimitti silloin erästä sanomalehteä Altonissa. Hän luki St. Louisin lehdistä lyhyen uutisen tästä hirmutyöstä, matkusti paikalle ja otti lähemmin selkoa asianhaaroista, jonka jälkeen hän julkaisi seikkaperäisen kertomuksen rikoksesta. Hänen vaimonsa itki ja pyysi häntä olemaan varovainen, sillä he olivat köyhiä ja heidän oli jo 3 kertaa täytynyt ostaa uudet painokoneet, koska entiset olivat tulleet hävitetyiksi väkijoukkojen kautta, jotka olivat raivoissaan orjain ystävästä hengestä hänen lehdessään. Mutta Eliaf Lovejoy vastasi, että hänen täytyy tehdä velvollisuutensa ja noudattaa oman tuntonsa ääntä. Pian huomasi hän henkensä olevan vaarassa ja että häntä aiottiin murhata. Silloin kääntyi hän viranomaisten puoleen pyytäen suojelusta. Mutta viranomaiset olivat mykät ja sokeat, kun abolitionisteille suojelusta kysyttiin. Hänen ystävänsä neuvoimat häntä pakenemaan, mutta hän vastasi: ei, ratkaiseva hetki elämässäni on tullut, enkä minä tahdo sitä paeta.
Minä pelkään Jumalaa, ja sen tähden en pelkää tekojeni seurausta. Eräänä päivänä työskenteli hän kirjapainokoneittensa ääressä, sillä hänen työmiehensä olivat hänet jättäneet. Silloinpa kirjapainon piiritti väkijoukko, joka sytytti sen palamaan ja hyökkäsi Lovejoyn kimppuun hänen astuessaan ulos palavasta rakennuksesta. 5 kuulaa lävistivät hänet, ja hän kaatui kuoliaana maahan, ainoastaan 32 vuoden ikäisenä. Hänen äitinsä, saadessaan tiedon pojan kuolemasta, lausui kesken katkeraa tuskaansa. Hyvä on, parempi kuolla vakuutuksensa tähden, kuin sitä pettää. Niin vihattuja olivat abolitionistit, että Lovejoyn ystävät pitkäksi aikaa jättivät hänen hautansa merkitsemättä. Kun he vihdoin viimeinkin uskalsivat pystyttää muistokiven sen kummulle, piirrättivät he siihen ainoastaan hänen nimensä ja sanat Sam Pars sepulto, suluissa, jos säästäkäät häntä haudassa. Toinen harras abolitionisti oli kvääkärinainen, Thankful Southwick. 2 nuorta mulattityttöä Baltimoressa karkasi herransa luota. He tulivat Bostoniin, mutta luullessaan juuri olevansa turvallisina matkalla Kanadaan, joutuivat he kiinni ja vietiin oikeuteen. Koko Bostonin kaupunki tuli liikkeelle, toiset pitivät onnettomien orjatarten puolta, toiset olivat heitä vastaan. Kauppiaat selittivät, että orja oli jonkun toisen henkilön omaisuudesta ja että tytöt siis olivat saatettava takaisin omistajallensa. Abolitionistit taas väittivät yhtä jyrkästi, että jokainen ihminen omistaa itsensä, kunnes Jumalan kaikkivaltian antama myyntikirja näytetään. Thankful Southwick ja hänen miehensä olivat sillä aikaa tehneet varustuksensa, ja heidän toimestaan siepattiin sukkelasti tytöt oikeussalista aivan tuomarin nenän alta. Orjanomistajan asianajaja, epäillen omain silmänsä todistusta, tuijotti ällistyneenä siihen tyhjään paikkaan, jossa tytöt vastikään olivat seisoneet. Silloin kääntyi Thankful hänen puoleensa ja katsahti hänen vakavilla harmailla silmillään lausoen, ystäväni, saalisi on tällä kertaa päässyt sinulta menemään, jonka jälkeen hän tyvenenä astui ulos huoneesta. Sisaret Sarah ja Angelica Grimk olivat kasvimaan omistajan tyttäriä etelästä. Vaikka olivat syntyneet ja kasvatetut orjavaltiossa, tulivat he abolitionisteiksi sydämensä pohjasta. Jo aikaisin olivat he ympäröivän neekeriväestön hyvinä enkeleinä, titoivat monen reveltyneen seljän ja lohduttivat monta kuolemaan asti murheellista sydäntä. Kun he ensi kertaa tulivat ymmärtämään, kuinka hyljettävä tuo tapa oli, että kirkoissa pidettiin eri lehtereitä ja alttareita neekereitä varten, istuivat he heti mustien pariin. Papin varoituksiin vastasivat he vain, näitä meidän sisariemme ja veljemme on syyttömästi nöyryytetty. Me tahdomme jakamalla heidän alentamisensa osoittaa, että paheksumme kirkon käytöstapaa heitä kohtaan. Isän kuoleman jälkeen laskivat sisaret orjansa vapaiksi ja lähtivät ulos matkoille kautta kaiken maan, pitääkseen esitelmiä orjuutta vastaan. Angelinan ensimmäisestä ilmestymisestä julkisessa elämässä kerrotaan seuraavaa. Eräänä päivänä istui Garrison kovin väsyneenä ja alakuloisena The Liberator-lehden toimituspaikassa. Silloin astui sisään nuori, hiljainen tyttö, kvääkärinaisten puvussa ja ojensi hänelle paperikääryn. Hän avasi sen ja näki sen sisältävän kauniisti puhtaaksi kirjoitetun käsikirjoituksen Pohjan naisille. Mikä sulous väsyneelle sielulleni, kirjoitti Garrison, lukea näitä nuoresta hehkuvasta mielestä, jalosta säälistä lähteneitä sanoja. Siitä päivästä oli Angelina uskollinen apulaisemme. Hänen lempeä äänensä, joka kuitenkin aina pelkäämättä puhui totuuden puolesta, sekaantui sovinnollisena Philipsin ja minun leimuaviin syytöksiimme. Sisaret Grimke olivat aikaansa katsoen tavattoman sivistyneitä, olivat nuoret, kauniit ja varustetut erinomaisella ketteryydellä puhumaan julkisesti. Heidän maineensa levisi ja kaikkialla riennettiin kilvan heitä kuulemaan. Viimein tulivat he Philadelphiaan. Levottomina heidän vaikutuksestaan toimittivat orjuuden ystävät rahvan kokouksen, jossa jos jollain keinoin yllytettiin alhaisista kansaa, noita molempia naisia vastaan. Neekerit saatiin uskomaan, että he kuolisivat nälkään, jos vapaiksi pääsisivät, koska he mukaan eivät olleet kasvatetut itse pitämään huolta itsestänsä. Valkoisille työmiehille muistutettiin, että työpalkat alenisivat typityhjäksi, jos työmarkkinoille tulisi tulvaamaan vapautettuja orjia, jotka olivat kerkeät vähimmästä hinnasta tekemään raskainta työtä. Näiden yllytysten seuraus tuli pian näkyviin. Tuskin oli kokous avattu ja sisaret alkaneet puhua, kun ulvava, meluava, kiviä viskaava joukko piiritti rakennuksen, sytytti kaikki nurkat palamaan ja särki ikkunat. Töin tuskin pelastuivat sisaret ystävineen, joista moni tuli raajarikoksi elinajaksensa.
Sarah ja Angelina matkustivat yön halki eteenpäin ja jatkoivat pelkäämättä vaikutustaan lähimmässä valtiossa. He olivat liian korkealla raakuudesta, saattaakseen siitä vahingoittua. Semmoisista aineksista, kuin he olivat, luotiin muinon marttiirat. Providencen kaupungissa, Rhode Islandin valtiossa, asui krääkärinainen Elizabeth Buffum Chase. Hän ja hänen miehensä sekä muuan heidän ystävänsä Adams ottivat tuon tuostakin vastaan, kätkivät ja lähettivät eteenpäin pakolaisia orjavaltioista. Erohetkellä antoivat he heille kirjekuoren, jossa oli postimerkki ja osoitekirjoitus Mr. Chaselle. Päästyään onnellisesti Kanadaan, lähetti pakolainen kirjekuoren Chase-puolisoille, jotka silloin tiesivät turvattiinsa hyvässä tallessa olevan. Kirjoittaminen olisi ollut vaarallista, sillä kuten jo on mainittu, rangaistiin orjan kätkiä suurilla sakoilla ja vankeudella. Lukemattomat oli siitä huolimatta ne orjat, joita nämä ihmisystävälliset puolisot auttoivat. Eräänä iltana soitettiin heidän ovikelloansa ja palvelija päästi sisään vanhan, huononpuoleisesti puetun krääkärinaisen, jolla oli paksu huntu kasvoilla. Hän vietiin sisään talon emännän luokse ja heidän jäätyään yksikseen repi nainen verhon kasvoiltaan ja viskasi vaatteet päältään, jolloin tuli näkyviin, että krääkärinaisen puku peittikin nuoren, voimakkaan mulatin. Hän oli karannut vaimoineen lapsineen aina Virginiasta asti, oli ollut joutumaisillaan kiinni, mutta muutaman abolitionisteen toimesta saanut valepuvun, jonka avulla hän oli onnistunut jatkaa pakoansa. Vaimon ja lapset hän oli kätkenyt metsään lähelle kaupunkia. Ei tarvinne mainita, ettei hän turhaan anonut Chase-puolisain apua. Uskollinen Adams saattoi häntä Kanadan rajalle, ja pien hänen ystävänsä saivat kirjekuoren tulon kautta varman tiedon hänen ja hänen perheensä pelastuksesta. Kerran toiste karkasi kaksi orjaa, niin ikään Virginiasta, piiloutuen samaan laivaan, tietämättä toinen toisestaan. Matkalla nousi myrsky, ja laiva sai vuotoreijän, jonka tähden katteeni perille tullessaan ynnä laivan veistomiehen kanssa astui alas lastiruumaan. Silloin huomattiin ensiksi toinen karku, käyttäen hyväksi yleistä ällistystä, tempusi irti, hyppäsi mereen ja ui maalle, lähtien sitten Chase-puolisojen luo. Vähän myöhemmin saapui sinne toinenkin pakolainen, joka vuorostaan oli tullut huomatuksi, ja molemminpuoliseksi ihmetykseksensä saivat nämä miehet nyt tietää äsken olleensa matkatoverit. Nyt kysyttiin pikaista päätöksen neuvoa pohjoiseen päin. Mutta juuri kun rouva Chase paraikaa oli pukemassa noita molempia muletteja kvääkärin valepuvuun, tuli laivan kapteeni, joka oli vanha tuttu Mr. Chaselle, juomaan teetä ja valittamaan sitä vahinkoa, jonka hän oli kärsinyt, kun noiden kahden orjan paon kautta häneltä oli mennyt hukkaan heidän lunastushintansa. Kaikki kävi kuitenkin hyvin ja pakolaiset pääsivät eheinä Kanadaan. Olipa koko joukko näitä onnettomain orjain ystäviä. Mary Crew oli krääkärinainen, joka muutamassa abolitionistikokouksessa ehdoitti päätöksen, jonka mukaan ei kenkään abolitionisti saisi olla jäsenenä semmoisessa kirkkokunnassa, joka puolusti orjuutta. Hänen ystävänsä Adeline Thompson tuli pahoin poltetuksi ja poljetuksi silloin, kun roistoväki poltti poroksi kokoussalin Filadelfiassa Grimke-sisarten esitelmässä, sen johdosta, että hän kieltäytyi lähtemästä pakoon ennen kuin nämä oli saatu hyvin turviin. McIntosh paloi kuoliaksi St. Louisissa, kun raivokkaat roistojoukot sytyttivät abolitionistien kokoushuoneen palamaan. Dresser viskattiin kuoliaksi kivillä Nashvillessä. Maria Chapman oli niin uljas ja kestäväinen, että häntä pidettiin esikuvana rohkeimmille miehille. Garrison kertoi, että tällä naisella oli tapana kokouksissa kantaa hartioillaan karmosiinin punaista silkkisaalia. Ja niin kauan kuin hänen ystävänsä näkivät vilahustakin tuosta saalista puhelavalla, sanoi hän, tiesimme me, että meidän täytyy kestää, olkoon melu salissa ollut kuinka hurja tahansa. Elizabeth Lady Stanton ja hänen ystävänsä Susan B. Anthony ryhtyivät orjuuden vastustajan johtajain pyynnöstä aikaansaamaan jättiläisanomusta kongressille orjuutta vastaan ja hankkivat 3 miljoonaa nimeä. Heidän toimenaan oli enimmiten matkustaminen maassa ja esitelmään pitäminen. Kerrankin tuli neiti Anthony pieneen kaupunkiin, jossa hän aikoi illalla puhua, mutta hänen asiamiehensä oli, pelästyneenä väestön uhkauksista, lähtenyt tiehensä ja jättänyt hänet pulaan. Silloin meni uljas neiti ulos, vuokrasi suuren kapakkasalin esitelmäänsä varten, osti kapallisen nauriita ja muutaman naulan kynttilöitä, koversi kolot nauriisiin ja pisti kynttilät koloihin. Näillä valaisi hän sitten salin ja istui huolettomasti odottamaan kuulijoita. Kosolta näitä tulikin, sillä kapakassa kävi paljon väkeä,
ja vaikka he kovasti ällistyivät nähdessään tämän muutetuksi esitelmähuoneeksi, jäivät kuitenkin useimmat sinne uteliaisuudesta. Robert Purvis, rikkaan puolivälinen liikemies, oli orjuuden vastustamistyön voimakkaimpia miehiä. Erittäinkin vaikutti hän valtavasti maanalaisen rautatien toimissa. Kerrankin karkasi muuan nuori orja vaimoineen lapsineen Georgiasta, mutta saatiin kiinni ja vietiin oikeuteen Filadelfiassa. Ei kenenkään asianajaja tahtonut puhua hänen puolestansa, vaikka Robert Purvis tarjosi suuria summia. Silloin päätti tämä, nuori ja pelkäämätön kun oli, itse ottaa lain haltuunsa. Hän antoi uskollisen ajurinsa pitää tuomiosalin edustalla varuilla vaunut, virkut hevoset valjaissa. Kesken oikeuden menoa sieppasivat James Mott ja Robert Purvis pakolaiset pois, veivät heidät sukkelasti vaunuihin, ajuri mätkäytti hevosia piiskallaan ja poissa he olivat. Entinen orja tuli sittemmin konetehtailijaksi Kanadassa, voitti melkoisen rikkauden ja antoi pojallensa yliopistokasvatuksen. Vuonna 1841 pidettiin suuri orjain vastustajan kokous Nantucketissa, Massachusettsin valtiossa. Sen loppupuolella saattoi Garrison puhelavalle nuoren kauniin mulatin nimeltään Frederick Douglas, joka oli karannut herransa luota. Tämä herra oli samalla hänen isänsä. Nuori mies aloitti puheensa vapisevalla äänellä ja silmin nähtävästi hämillään, mutta vähitellen tointui hän ja kertoi nyt sydäntä särkevällä, valtaavalla voimalla orjuuden kauhistuksista. Hän hätytti erittäinkin muutamaa saarnaa orjille, jonka oli pitänyt piispa Mead Virginiassa. Tekstistä te orjat, olkaa herroillenne alamaiset. Hänen lopetettuansa ja kokoontuneiden istuessa hengähdyksissä hänen sanansa valtaamina nousi Garrison seisomaan ja osoitti Douglasia kysyen juhlallisesti, veljet ja sisaret, olemmeko kuunnelleet kalua, omaisuuden kappaletta, vaiko ihmistä? Ihmistä, ihmistä, huusi 500 ääntä. No jos niin on, saako ihmistä pitää orjana kristillisessä valtiossa ja tasavallassa? Ei koskaan, ei koskaan, huusi kokous, taas sanomattoman kähäkän puhjetessa. Onko Massachusetts lähettävä semmoisen miehen kuin tämä tässä takaisin orjuuteen, jyrisi viimein Garrison valtaavan äänensä koko voimalla. Silloin hypähti koko kokous pystyyn huutaen, ei, ei, ei koskaan. Tästä päivästä saakka otti Garrison Douglasin suojelukseensa, ja Douglasista tuli mitä toimekkain abolitionisti. Hän valittiin sitemmin kongressin jäseneksi ja nousi useisiin kunniapaikkoihin. Liikuttavaa oli nähdä, millä innolla lapset abolitionistien perheessä omaksuivat vanhempaisa mieliaatteen. Tapahtui usein, että näiden täytyi uskoa lapsille pakenevien orjain piilopaikkojen salaisuuden. Suurella vakavuudella antoivat silloin lapset lupauksen vaitioloon, suurella hartaudella he lupasivat olla kärsivällisiä ja kilttiä, sekä pitää huolen toinen toisestaan, jos vanhemmat joutuisivat kiinni ja vietäisiin vankeuteen. Eräässä juhlallisessa tilaisuudessa Providencen kaupungissa teki Chase-puolisojen 11-vuotias poika itselleen lipun, johon hän piirteli The Liberator-lehden mielilauseen, ei mitään yhteyttä orjanpitäjään kanssa. Sitten kiipesi hän kaikessa hiljaisuudessa ylös katolle ja kiinnitti siihen lippunsa, joka pian naapurien harmiksi liehui ylpeänä tuulessa rohkeine kirjoituksineen. 1850-luvulla kävi abolitionistien ja heidän vastustajiensa väli yhä kireämmäksi sen teroitetun lain johdosta, jonka kongressi hyväksyi vuonna 1850 ja joka ankarammalla uhalla kielsi pakenevain orjain auttamista, suluissa The Fugitive Slave Law. Tämä laki määräsi, että kaikki karanneet orjat, joita tavattiin pohjoisissa valtioissa, olivat heti toimitettava takaisin omistajansa luokse valtion palkitsemien asiamiesten kautta, joita tulisi olla kaikkialla maassa. Laki astui heti voimaan ja pakenevien orjain taka-ajoja harjoitettiin säälimättömällä ankaruudella. Mutta koska näitä pidettiin mitä kovimmalla julmuudella, heidän jouduttuaan takaisin herransa luo, antoivat useimmat ennemmin itsensä tappaa kuin olisivat takaisin palanneet. Kerrankin karkasi muuan orja ja pääsi onnellisesti ja eheänä aina Rochesteriin saakka, jossa Amy Post otti hänet vastaan ja lähetti eteenpäin. Mutta kun viimeinen asiamies maanalaisella rautatiellä oli lähettämäisillään hänet rajan yli Kanadaan, pääsivät taka-ajajat hänen jäljilleensä. Hädissään ei tiennyt asiamies muuta neuvoa kuin panna hänet menemään tyhjässä tynnyrissä, johon oli lävistetty hienoja reikiä. Tynnyri lähetettiin ynnä parintusinnan kanssa muita semmoisia nauloilla täytettyjä rautateitse Kanadaan,
Kuitenkin joutui salaisuus ilmi, ja orjanomistajan asianajaja lähetti sähkölangalla käskyn, että tynnyrit pidätettäisiin ja tutkittaisiin ennen kuin saapuivat rajalle. Niin tehtiin. Mutta selittämättömän, vaikka varsin onnellisen erehdyksen johdosta oli tynnyri, jossa orja piti piiloon, jäänyt pidättämättä ja tullut lähetetyksi Kanadaan. Sinne tultuaan pantiin se tavaran makasiiniin, kun ei siinä ollut mitään osoitetta. Vasta 3 päivän perästä saivat paikkakunnan abolitionistit tiedon asiasta, kiiruttivat makasiiniin ja tapasivat tynnyrin. Miesraukka oli puoleksi tukehtunut, nälkään nääntymäisillään ja vallan uupunut epämukavan asentonsa tähden. Mutta kesken kärsimyksiään ei hänelle ollut edes juolahtanutkaan mieleen ilmaista itseänsä, koska hän ei tietänyt, missä oli, Kanadassa vaiko Yhdysvalloissa. Tämä laki lähinnä antoi aihetta siihen, että Harriet Beecher Stowe kirjoitti kuuluisan Setä Tuomon tupa -nimisen romaaninsa, joka sittemmin voimakkaasti vaikutti koko siihen liikkeeseen, jonka tarkoituksena oli orjain vapauttaminen. Ollen hellätuntoinen ja ajatustavoiltaan ylevä, oli H.B. Stowe monta vuotta karttanut kaikkia lukemista, joka koski orjuutta. Hän ei edes tahtonut puhua tästä asiasta, sillä se oli hänen mielestään liian kipeä kohta joutuakseen tarkastelun esineeksi. Mutta samalla orjuus oli hänen mielestään liian luonnotonta voidakseen kauan vastustaa yhä leviävää sivistyksen valoa. Mutta kun 1850 vuoden laki oli astunut voimaan ja hän kauhistuneena kuuli, miten viisaat, jalotuntoisetkin ihmiset vakaasti vaativat, että karanneet orjat olisivat säälimättä jätettävät omistajilleen, joutuaksensa jälleen orjuuden ikeen alaisiksi, ja kun hänelle selitettiin, että tämä ehdottomasti olisi jokaisen kunnon kansalaisen velvollisuus, ja kun hyväsydämiset, kelpoihmisetkin puolustivat sitä kristityn velvollisuutena, silloin hän ei voinut ajatella muuta kuin, että nämä ihmiset eivät tienneet, mitä orjuus oli, ja nyt hänessä heräsi palava halu kertomuksen muodossa esittää orjuuden kauhut niin elävästi kuin suinkin mahdollista. Tämän hän tekikin ja jätti käsikirjoituksensa eräälle kustantajalle. Mutta tämä pudisti päätänsä, sillä käsikirjoitus oli lavea ja kukapa viitsisi ostaa neekereistä kirjoitettua romaania. Vaimonsa hartaista pyynnöstä kustantaja kuitenkin painatti kirjan. Se herätti ääretöntä huomiota. Kirja tuotti tekijälleen pilkkaa, yleenkatsetta ja vihaa. Sanomalehdissä sanottiin Setä Tuomon tupaa häpeämättömäksi valheeksi, ja monet papit julistivat, että siinä koetettiin järkyttää Jumalan iankaikkista maailmanjärjestystä. Silloin rouva H.B. Stowe julkaisi uuden kirjan, jolle pani nimeksi Setä Tuomon tuvan avain, jossa hän julkaisi kaikki kuulemansa orjain oloja koskevat tositapahtumat, sanomalehtien kertomukset orjamarkkinoilta, ynnä tunnettujen henkilöiden todistamat kertomukset neekerien rääkkäyksestä ja yleensä kaikki seikat, jotka olivat antaneet aihetta Setä Tuomon tuvan kirjoittamiseen. Se ei tietysti voinut saada mieliä tyyntymään. Päinvastoin pidettiin synnillisenä ja sopimattomana, että kirjailija, joka vielä lisäksi oli nainen, oli voinut vaipua niin syvälle, että oli ruvennut kaivelemaan epäkohtien mätähaavaa halveksittuin neekerien elämässä. Kaikesta vastustuksesta huolimatta olivat Setä Tuomon tupa sekä sen kirjoittaja sentään yhä edelleenkin orjan vapauttamistyön keskuspisteenä, ja H.B. Stone nimi on ikiajoksi yhdistynyt tämän ylevän taistelun muistoihin. Laki karanneista orjista saattoi ainoastaan vähäksi aikaa tyydyttää etelävaltioita. Uudet julmuudet orjanpitäjän puolelta ja siitä syntyneet urhokkaat ponnistukset abolitionistien leiristä saivat puolueet jälleen kiehumaan. Silloin tapahtui vuonna 1856 niin sanottu Dred Scottin oikeudenkäynti, joka herätti suunta ja harmistunutta huomiota yli kaiken maan. Dred Scott oli missourilainen orja, jonka isäntä muutti ensiksi Illinoisiin ja sitten Minnesotaan, jossa molemmissa valtioissa orjuus oli kielletty kongressin vahvistaman lain mukaan. Sittemmin muutti hänen herransa takaisin Missouriin. Jonkun virheen tähden isäntä piiskautti orjan, josta syystä Dred Scott karkasi. Hän joutui kiinni ja vietiin oikeuteen. Hänen asianajajansa, joka oli abolitionisti, selitti silloin, että Dred oli vapaa mies, koska hän oli asunut 4 vuotta valtioissa, joissa laki ei sallinut orjuutta. Päämiehensä puolesta syytti hän sitä paitsi isäntää rääkkäyksestä ja väkivallasta vapaata miestä kohtaan. Asia lykättiin korkeimpaan oikeuteen, joka julisti sen tuomion, että Dred Scott, ollen neekereen jälkeläisenä eikä koskaan vapaaksi julistettuna, ei ollut persona, vaan kalu, jolla ei mukaan ollut muita oikeuksia kuin mitä hallitus suvaitsi sille antaa, ja että siis hänen valituksensa ei voinut antaa syytä mihinkään hankkeeseen. Samassa selitti korkein oikeusta,
että kielto orjuutta vastaan Illinoisissa ja Minnesotassa ei merkinnyt mitään, koska muka kongressilla ei ollut oikeutta kieltää orjain pitämistä missään valtiossa enemmän kuin sillä oli oikeutta kieltää hevosten ja karjain pitämistä. Tuomio nosti äärettömän huomion. Orjavaltiot yltyneinä siitä rupesivat kongressissa istuvain edustajiensa kautta pitämään suurta suuta. Ne olivat pahoillaan siitä, että muutamat valtiot, joita viime aikoina oli otettu valtioliittoon, niin kuin Illinois, Minnesota ja Kansas, olivat onnistuneet saamaan lainkieltonsa orjuutta vastaan vahvistetuksi kongressissa. Mutta huolimatta tästä etelävaltioiden vallanvähennyksestä, kuten he sitä nimittivät, olivat nämä melkoisena voimana, sillä niiden ja pohjoisten valtioiden kesken tehdystä sopimuksesta oli sillä, joka omisti 1000 orjaa, yhtä monta ääntä kuin 60 orjattomalla jäsenellä yhteensä. Tähän aikaan oli orjavaltioissa päälle 300 000 orjanpitäjää. Mahtavina Dred Scottin asiassa voittamansa menestyksen johdosta vaativat nämä, että orjakauppa Afrikan kanssa, jonka jonkun aikaa oli ollut kiellettynä, jälleen avattaisiin ja uhkasivat erota unionista ja muodostaa uuden valtioliiton, jos ei orjuutta turvattaisi hyökkäyksiä vastaan. Abolitionistit puolestaan olivat mitä katkerimmasti kiukustuneet Dred Scottin asiassa langetetun tuomion ja orjavaltioiden siitä syntyneiden uhkaavien puheiden johdosta. Jyrkimmät heistä päättivät käyttää samoja aseita kuin vastustajat. John Brown, mies Connecticutista, kotoisin, asettui ensiksi Kansasiin ja sitten Marylandiin. Hänpä jo alkoi yllyttää orjia kapinaa. Viimein muutti hän Harper's Ferry-nimiseen pieneen kaupunkiin ja sommitteli siellä ystäviensä kanssa täydellisen suunnitelman yli kaiken maan käyvään neikerikapinaan. Lokakuun 17. päivänä 1859 valloitti hän pieninä joukkoineen kaupungin ynnä siihen kuuluvan linnoituksen ja asehuoneen kanssa. Tämä uutinen vaikutti hirveän kauhistuksen etelävaltioissa. Sotaväkeä lähetettiin heti Harper's Ferryin. Lyhyen, mutta kuolemaa halveksivan vastarinnan jälkeen saimat useimmat John Brownin joukkolaisista surmansa. Hän itse muutamien uskollisten kanssa joutui vangiksi, tuomittiin pikapikaa Virginian korkeimmassa oikeustossa ja hirtettiin. John Brownin kuolemanrangaistus tapahtui joulukuun toisena päivänä 1859. Vaikka abolitionistit paheksuivat hänen menetystapaansa, täytyy heidän myöntötuntoisuudella ja kunnioituksella katsella näitä vaikuttimia, jotka sen olivat aikaan saaneen. Tuona samana päivänä ripustettiin musta verho jokaisen talon ovelle, jossa abolitionisteja asui, merkiksi naapureille, että tämä päivä oli surunpäivä orjuuden paheksijoille. Jos jo Dred Scottin asia oli kiihottanut mieliä, niin herätti John Brownin kohtalo täydellisen rajuilman koko maassa. Kongressissa, joka alkoi joulukuun 5. päivänä 1859 ja kesti vielä kappaleen matkan kesäkuuta 1860, tapahtui myrskyisiä kohtauksia. Ehdoiteltiin päätös, jonka mukaan ei kongressilla eikä territorioiden lainsäätävillä kokouksilla olisi valtaa kieltää orjuutta territorioissa, kun näitä otettiin liittovaltioon. Keskustelua tästä asiasta kesti lähes 4 kuukautta. Joukkosopimuksia ehdoiteltiin, mutta turhaan. Puolueet erkanivat yhä kireämmälle ja ääniä alkoi kuulua, jotka huusivat sotaa kysymyksen ratkaisemiseksi. Vuonna 1861 helmikuussa kokoontui edusmiehiä 13 vapaasta ja 7 niin sanotusta puolueettomasta eli rajavaltiosta rauhan kongressiin. Tämä jätti sovintoehdoituksen varsinaiseen kongressiin, joka kuitenkin sen hylkäsi ja sen sijaan omaksui päätöksen, joka ikuisiksi ajoiksi kielsi kongressia sekaantumasta orjuutta koskeviin asioihin noissa eri valtioissa. Tätä päätöstä ei kuitenkaan koskaan hyväksynyt valtionsäännössä määrätty ääniluku, eikä siitä sen tähden tullut mitään varsinaista lakia. Orjavaltiot sen tähden eivät tyytyneet tähän päätökseen. Etelä-Carolina nosti ensimmäisenä kapinalipun ja lähetti kehoituksen toisillekin etelävaltioille eroamaan unionista. Nämä ensi aluksi kieltäytyivät. Mutta kun vuonna 1860 Abraham Lincoln, pohjoisten valtioiden ehdokas ja abolitionismin tunnustaja, valittiin presidentiksi, luopuivat liittovaltiosta Floridan, Alabaman, Mississippin, Georgian ja Louisianan valtiot. Ne valitsivat presidentiksiin Jefferson Davisin voimakkaan ja sotataitoisen, mutta samassa kunnianhimoisen ja säälimättömän miehen ja antoivat itselleen yhteisnimityksen Amerikan konfedereeratut. Suluissa on liiton väliset valtiot. Näiden yhteishallitus asettui Montgomeryn kaupunkiin Alabaman valtiossa.
Niin kuin Garrison ja Phillips aikoinaan olivat ilmestyneet herättäen maata tietoon ja tajuntaan orjuuden häpeästä ja kurjuudesta, samantien ilmestyi Abraham Lincoln päättämään heidän työtänsä ja pelastamaan maata. Hän oli syntynyt vuonna 1809 köyhän vanhempien poikana. 6 kuukautta vuodessa sai hän käydä koulua, mutta väliajat täytyi hänen tehdä kovaa ruumiillista työtä ensiksi paimenpoikana, sitten päiväläisenä ja veneenkuljettajana. Viimein tuli hän kauppapalvelukseen, jolloin hän sai tilaisuutta lukemaan, jotta hän voi suorittaa oikeustieteellisiä tutkinnoita ja ruveta asianajajaksi. Vähän myöhemmin hän valittiin ensiksi Illinoisin valtion lainsäätävän kokoukseen, sitten kongressiin. Täällä herätti hän heti huomiota terävän silmänsä, rehellisyytensä ja syvien tietojensa tähden. Kun puolueet orjakysymyksen kautta joutuivat yhä kireämpään asemaan toinen toistansa kohtaan, alkoivat pohjoisten valtioiden silmät kääntyä Lincolnin puoleen. Häntä kun arveltiin mieheksi, joka voisi pelastaa maan kaikesta tästä hämmingistä. Lincoln oli näet mies, jonka itsehillintä oli aivan tavaton ja järkisyys selvä. Vaikka abolitionisti täydeltä vaikutukseltaan ollen, osoittivat kaikki hänen tekonsa ja toimensa muutenkin aina hillitsevää malttia. Mutta sen ohessa ilmestyi hänessä järkähtämätön lujuus ja kestäväisyys hänen taistellessaan sen puolesta, mitä hän piti oikeana. Hänen menetystavastaan tuli näkyviin lämmin isänmaan rakkaus, joka ponnisti häntä voimakkaasti edistämään unionin uhattua pysymistä, lahjumaton oikeuden tunto, joka ei koskaan sallinut laillisten muotojen ja oikeuksien polkemista, sekä kaikkein toiveiden pahasti pimetessäkin rikkomaton usko vapauden voimaan, siveellisten voimien lopulliseen voittoon. Kaikki nämä ominaisuudet, joihin yhtyi tavattoman miellyttävä olemustapa, tekivät, että Lincoln vaikutti erinomattain suuresti ja jalostuttavasti kaikkiin, joiden kanssa hän joutui tekemisiin. Ei se ollut mikään helppo virka, johon Lincoln tuli, kun hän noudatti kutsumustaan astumaan Yhdysvaltain presidentiksi. Hänen vaalinsa saattoi koko etelän raivoon. Miehet kuohuivat kautta kaiken maan. Toiselta puolelta vaativat abolitionistit, että orjat heti silmänräpäyksessä julistettaisiin vapaaksi. Toiselta puolen huusivat orjavaltiot orjuuden pysyttämistä ja orjakaupan laventamista. Lincoln ei kuitenkaan antanut kummankaan puolueen häiritä itseänsä aikeissaan. Hän teki maansa tilan perinpohjaisen tutkimuksen alaiseksi ja ryhtyi sen mukaan hankkeisiinsa. Hänen ensimmäinen työnsä oli se, että hän julistuksen kautta selitti lujasti päättäneensä säilyttää liittovaltiosäännön eheänä sekä pysyä kiinni siinä periaatteessa, ettei milläkään valtiolla olisi oikeutta toisten suostumuksetta luopua unionista. Muuten selitti hän tahtovansa taipua etelävaltioiden kohtuullisiin vaatimuksiin sekä, jos mahdollista, ratkaista riitakysymystä rauhallisilla keinoilla. Vieläpä ehdotti hän, että liittovaltiosääntö tarkastettaisiin tarkoitusta varten kutsutun kokouksen kautta. Teidän käsissänne, tyytymättömät maanmiehet, sanoi hän, eikä minun, on sodan vaiherikas mahdollisuus. Hallitus ei tahdo teitä hätyyttää. Sen kanssa ette joudu tappeluun, jos ette itse tee hyökkäystä. Intohimo on ehkä päästänyt irti rakkauden siteet väliltämme, mutta se ei saa niitä rikki repiä. Muistojen salaperäiset jänteet, jonka yhdistävät jokaisen tappokentän, jokaisen isänmaan ystävän haudan, jokaisen sykkivän sydämeen tässä maassa, ovat sovituksen jänteinä soivat, kun paremmat tunteemme niitä taasen koskettavat, joka totisesti kerran on tapahtuva. Muutamilta tahoilta, sekä Amerikassa että Euroopassa, on moitittu sitä, että pohjoisvaltiot muka viivyttelivät ryhtymästä ratkaiseviin hankkeisiin. On sanottu, että Yhdysvaltojen hallitus viimeisiin saakka vältti selvää politiikkaa, että se vartoili ja katseli, mihin orjavaltiot ehkä suostuisivat. Niin olikin osaksi laita, ja se oli epäilemättä seuraus Lincolnin vaikutuksesta. Mutta toiselta puolen tulee meidän huomata, että tässä oli kysymyksessä veljessota. Monialla piti isä unionin poika konfedereerattujen puolta, taikka päinvastoin. Kun sota sitten tulisi tuottamaan tavallista suurempaa onnettomuutta, ei sovi ihmetellä, että ne, jotka siitä vastata saivat, kauan arvelivat, ennen kuin ryhtyvät päättävään toimeen. Sitä paitsi pitivät monet sitä suurena valtiomiesviisauden tekona, ettei Lincoln heti noudattanut tuota abolitionistien vaatimusta, että orjat paikalla vapautettaisiin. Vaikka hän itse oli abolitionisti, tiesi hän yltäkyllin, että pohjoisvaltiossa oikeastaan vain taisteltiinkin unionin yhteyden puolesta, ja että itse teossa piitattiin hyvin vähän orjien asemasta. Tietäjän silmällä näki Lincoln, että tarvittaisiin sodan kauhut, ennen kuin pohjoisvaltiot heräisivät siitä huolimattomuudesta orjuuden kurjuuteen nähten, johon vuosisotojen tavat ja ennakkoluulot oli heidät nukuttanut. Sen tähden odotti hän oikeaa aikaansa, älytön, että orjuuden lakkauttaminen saisi todellakin merkitykseen vasta silloin, kun kansa itse sitä vaatisi.
mutta ennen kuin tämä voi tapahtua, oli tarpeellista, että ajatus sen välttämättömyydestä täydellisesti kypsyi pohjoisvaltioiden kokonaisväestössä. Lincolnin sovinnollinen käytöstapa ei herättänyt mitään vastakaikua orjavaltioissa, jotka pitivät sitä heikkouden merkkinä. He vastasivat hänen julistukseensa siten, että niiden sotajoukot työkkäsivät Fort Sumter-nimisen Etelä-Karolainassa sijaitsevan unionin linnoituksen kimppuun. Samaan aikaan, kun nämä vihollisuudet puhkesivat, luopuivat liittovaltioista Pohjois-Carolina, Tennessee ja Arkansas. Sillä oli sota julistettu. Abolitionistien vastustajat pohjoisvaltioissa huusivat nyt ääneensä, että nämä mielettömän kiihotuksensa kautta olivat synnyttäneet tarpeettoman sodan. Ennemmin tai myöhemmin olisi orjuus käytännöllisistä syistä käynyt mahdottomaksi. Orjanomistajat olisivat muka itse tulleet ymmärtämään, ettei orjuus kannattanut ja että se ainoastaan näennäisesti oli tuottava. Sitä paitsi olisi ollut parempi maltilla odottaa sitä aikaa, jolloin yleisen mielipiteen paino olisi pakottanut orjanomistajia lakkauttamaan orjuuden, kuin väkivallalla toimittaa muutosta. Kuinka perättömät nämä syytökset olivat, nähdään parhaiten siitä, että Lincolnin rauhallinen politiikki ei vaikuttanut vähintäkään orjavaltioiden mieleen. Niin kuin nämä kaikkien ensimmäisenä olivat huutaneet sotaa, niinpä ne nytkin ensimmäisenä ryhtyivät säälimättömällä pontevuudella taistelemaan entisiä liittoveljänsä vastaan. Sitä vastaan abolitionistit, jos lukee pois John Brownin ja hänen vähälukuiset joukkolaisensa, olivat aina vaatineet ainoastaan rauhanaseiden käyttämistä. Syytökset heitä vastaan todistivat vain, kuinka syvällä epäkohdan juuret vielä olivat. Sitä ei tahdottu nähdä, ei tahdottu tulla herätetyksi huolettomuuden unesta, ja senpä tähden karattiin raivossa niiden niskaan, jotka siihen pakoittivat. Semmoisia esimerkkejä on kosolta ihmiskunnan historiassa, sekä vanhemmilta että nykyiseltä ajalta. Kun joku yhteiskunta ei vielä ole saanut itselleen tarkoin selville, että se on viallinen milloin missäkin suhteessa, kääntyy sen viha aina ensiksi niitä vastaan, jotka sitä huomauttavat viallisuudesta. Sota oli nyt kuitenkin julistettu, ja molemmin puolin tehtiin valmistuksia kamppaukseen. Puusta katsoen näytti siltä, kuin pohjoisvaltiot, joiden asukasluku laskettiin 18 miljoonaksi, ja maanalue oli paljon suurempi ja apulähteet rikkaammat, vastaisessa taistelussa tulisivat ehdottomasti olemaan etelävaltioista voittopuolella. Näiden asukasluku oli ainoastaan 5 miljoonaa, joista puolet orjia, niillä sitä paitsi ei ollut niin suuria apuvaroja, eivätkä omistaneet niin tapaperäistä yhteiskuntajärjestystä kuin pohjoisvaltiot. Mutta etelällä oli vahvemman yhteisyyden etu, sillä nuo suuret tilanomistajat siellä olivat kaikki valtiat, samalla kun pohjassa itse vapaus ja tasa-arvo vaikutti vaihtelevaa erilaisuutta mielipiteissä ja ajatustavassa. Etelässä, jossa metsästys oli mieluisa ajanvietto, löytyy sitä paitsi paljon enemmän hyviä pyssymiehiä. Iso joukko nuorukaisia täällä tavallisesti astui sotilassäätyyn, jonka tähden myöskin suurin osa unionin sotajoukon upseeria oli kotoisin etelästä ja sodan syttyessä meni konfedereerattujen puolelle. Se sotajoukko sitä vastoin, jonka pohjoisvaltiot olivat haalineet kokoon, oli enimmäkseen harjaantumattomia sissiä ja vapaa-joukkoja, jolta ensi alussa puuttui kelvollinen päällikkökunta ja tarpeellinen järjestys. Asiain näin ollen sopikin odottaa, että etelävaltioiden sotajoukot ainakin joksikin aikaa menestyisivät hyvin. Niinpä kävikin. Lincolnin kutsuma 75 000 miestä pitävä pohjoisarmeija tuli tappiolle kerta toisensa perästä huonosti varustettuna, huonosti harjoitettuna ja huonosti komennettuna kuin olikin. Päinvastoin etelävaltioiden armeija eteni yhä voittorikkaampana. Viimein oli itse Washington uhattuna ja konfedereerattujen hallitus asettui sen lähimmäksi naapuriksi Richmondin kaupunkiin. Kenraali Beauregard sai kohta sen jälkeen voiton, joka olisi tuottanut tuhoa ja turmelusta pohjoisvaltioille, jos konfedereeratuilla vain olisi ollut kylläksi sotaväkeä tappelun jatkamista varten. Pohjoisvaltioiden taivas näkyi pimenevän ja kaikkien silmät kääntyivät Lincolnin puoleen, joka ei saattanutkaan maan toivomuksia häpeälle. Antamatta minkään vastuksen itseänsä viekoitella kerran viittaamaltaan tieltä, piti hän yhä edelleen lujalla kädellä pystyssä unionin valtaa orjavaltioiden vaatimuksia kohtaan. Kuten kaikki suuret valtiomiehet, tunsi hän ihmiset ja tiesi viisaasti valita kenraalinsa. Hän nimitti Ulysses Grantin ylipäälliköksi, ja tämä vuorostaan hankki kenraali Shermanin, Sheridanin ja McClellanin. Nämä uudistivat juurta jaksaan koko sotalaitoksen ja saattoivat vähitellen järjestystä pohjoisvaltioiden sotaväkeen. Vastoinkäyminen ajoi sitä paitsi näitä suurempiin ponnistuksiin. Vapaaehtoisia tulvaili joukottaen riveihin ja melkoisia rahasummia kokoontui. McClellan kenraali,
valmisti hyökkäystä Richmondiin, Sherman teki onnellisen sotaretken Etelä-Karolinaan ja Georgiaan, ja Grant tunkeusi menestyksellä Tennesseeihin. Mutta uudestaan synkistyi pohjoisvaltioiden hyvät toiveet, kun Beauregard, 80 000 miestä konfedereerattuja komentain, sai uuden melkoisen voiton suluissa huhtikuussa 1862, ja kun McClellanin aikoma hyökkäys Richmondia vastaan raukesi tyhjiin. Konfedereeratut uhkasivat jälleen Washingtonia, joka kuitenkin, vaikka vaivoin, pelasti McClellan. Nämä uudet vastukset eivät ensinnäkään masentaneet voitettujen mieltä, vaan päinvastoin kannustivat heitä uusiin ponnistuksiin. Tähän asti oli unionin hallitus jättänyt orjat vapauttamatta, se kun semmoisen hankkeen kautta ei tahtonut hukata mahdollisuutta sovintoon etelävaltioiden kanssa. Mutta nyt tuli se hetki, jota Lincoln oli ennustanut, kun sekä kansa että hallitus vaati orjain heti tapahtuvaa vapauttamista. Elokuussa 1861 suunnattiin ensimmäinen isku orjuutta vastaan lailla, joka laski vapaiksi kaikki orjat, joita oli pakotettu sotimaan kapinoitsijan armeijassa. Mutta vasta kun tuuma tuumalta oli lähestytty sitä kantaa, ilmestyi 1862 Lincolnin julistus, joka ilmoitti, että hän tammikuun ensimmäisenä päivänä 1863 selittäisi kaikki ihmiset vapaiksi muutamissa valtioissa, jotka silloin mainittaisiin. Ja sanottuna päivänä, tammikuun ensimmäisenä vuonna 1863, julistettiin orjat ikuisiin päiviin vapaiksi valtioissa Arkansas, Tennessee, Texas, Louisiana, Florida, Alabama, Mississippi, Georgia, Virginia, Pohjois- ja Etelä-Karolina. Täten olikin orjuus kielletty koko maassa, sillä muut valtiot olivat vähitellen sen lakkauttaneet kongressin hyväksymäen lainkieltojen kautta. Siten se suuri päämaali, jota varten abolitionistit olivat taistelleet, nyt oli saavutettu. Mutta vielä hämmensi voittoa veljessodan katkeruus, jonka kauhut sai kaikki voittovirret vaikenemaan. Iso osa vapautettuja negrejä meni pohjoisvaltioiden armeijan palvelukseen, jossa he muodostivat suuria väkiosastoja ja taistelivat kiitettävällä urheudella. Tappotantereella kallistui yhä tappelun onni milloin toiselle, milloin toiselle puolelle. Viimein onnistui kenraali Med pohjoisvaltioiden armeijalla saamaan ratkaisevan voiton Gettysburgin luona, ja pian sen jälkeen valloitti Grant linnoitetun Vicksburgin, jota kauan oli piiritetty suurella kivaudella. 1864 nimitettiin Grant unionin kaikkien sotajoukkojen ylipäälliköksi, ja hän tiesi antaa sodaliikkeelle yhteyden ja kokonaisuuden, jota niissä sitä ennen ei ollut. Tämän jälkeen sotaretkiä tästä lähin jatkettiin suurella voimalla, ja pohjan joukot alkoivat kaikilta tahoilta voittorikkaasti tunkeutua vihollisen alueen. Kesken sotaa, samalla kun pohjoisvaltiot varmasti, vaikka hiljoilleen, lopullista voittoa lähestyivät, oli uusi presidentin vaali toimitettava. Tuskalla vartoivat unionin ystävät, eikä ainoastaan Amerikassa, vaan myöskin Euroopassa, vaalin päätöstä. Oliko Amerikan kansa ratkaisevalla hetkellä luopuva uskostaan itsehensä ja uskostaan siihen, mikä oikea on? Vai oliko se voittorikkaana lähtevä taistelusta ja osoittava lujaa luottamusta niihin periaatteisiin, jotka tähän saakka olivat sitä elähyttäneet vapauteen ja oikeuteen? Tämän voisi kansa näyttää ainoastaan siten, että se ylimmäiseksi pääksensä valitsisi uudestaan sen mainheikkaan kansalaisen, joka oli kantanut viime vuosien jättiläistaakkaa. Kaikkialla oli presidentinvaalin aikana kovaa kiihtymistä ja eripuraisuutta. Muutamat tahtoivat, kauhistuneina sodan hirmuista, tehdä rauhan etelävaltioiden kanssa, mihin hintaan hyvänsä. Toiset taas sen arvelivat, että näiden pitäisi erota unionista, jolloin muka uusi liittovaltio oli muodostettava paremmalle pohjalle kuin vanha. Lincoln yksinään oli tyven, selväpäinen ja täynnä luottamusta. Tuntui siltä, kuin olisi hänen tukevat hartiansa vaivatta kantaneet kokonaisen kansan tuskan ja huolet. Hän lähtikin voittorikkaana koetuksesta, kun kansa valtaavalla enemmistöllä antoi äänensä hänelle. Lincolnin ja pohjoisvaltioiden kunniaksi on luettava, että he ensiksi niin kauan kuin suinkin viivyttivät ratkaisevaa rynnäkköä etelävaltioita vastaan, mutta sitten jyrkästi pysyivät suostumatta rauhantekoon kapinoitsijan kanssa muulla ehdoilla kuin että nämä täydellisesti alistuisivat unionin isännyyteen. Jos olisivat horjuneet tässä kohden ja myöntyneet ennen aikojansa, ei orjuus ikinä olisi surmaniskuansa saanut, eikä sodasta niin muodoin mitään satoa lähtenyt. Vuonna jälkeen Lincolnin toista vaalia tuli ratkaisevat tapaukset, jotka vihdoinkin tekivät sodasta lopun. Verisen tappelun perästä valloittivat Grant ja Sherman lujasti linnoitetun Richmondin, jossa kapinoitsijan hallitus oli pitänyt pesänsä. Vähän myöhemmin täytyi kenraali Lee antautua vangiksi 26 000 miehen kanssa, jotka olivat koko loput etelän armeijasta.
Näiden voittojen kautta muserrettiin konfederaationin uppiniskainen vastustus, ja myöskin sen kannattajat Pohjoisvaltiossa nöyrtyivät kansan tahdon alle, joka niin voimakkaasti oli Lincolnin uudessa vaalissa sanansa lausunut. Kapina oli täten kukistettu, ja rauha tehtiin suluissa vuonna 1865 etelävaltioiden ja unionin kesken, mutta sillä ei kuitenkaan kaikki ollut saatettu entiseen kuntoonsa. Lincolnin asiana oli nyt tarttua suuren tehtävänsä toiseen puoleen, sovinnon kauniiseen työhön, joka niin hyvin sopikin hänen lempeälle luonteelleen. Tässä auttivat häntä uskollisesti abolitionistit, jotka nyt olivat yhtä innokkaat vaatimaan täyttä anteeksiantoa kaikille, jotka olivat olleet osallisina kapinassa, kuin he ennen olivat käyneet pitkälle hehnestystapaansa moittiessaan. Ainoastaan siinä he olivat järkähtämättömät, että hallitus nyt, kun sota oli loppunut ja kapina kukistettu, ei saisi löyhyyden ja sopimattoman myöntyväisyyden kautta päästää voiton hedelmiä käsistään. Kaikkialla kaikuva voiton riemu tuli kuitenkin äkkiarvaamatta häirityksi häpeällisen, alhaisen kostonhimosta ja surkuteltavasta puolueraivosta lähteneen ilkittyön kautta. Eräänä iltana, huhtikuun 14. päivänä 1865, Lincolnin istuessa Washingtonin teatterissa ryntäsi muuan näyttelijä kotoisin etelävaltiosta esiin ja ampui hänen laukauksen pistoolista sillä seurauksena, että presidentti seuraavana aamuna kuoli. Amerikan kansa saattoi tämä halpamielinen salamurha syvään suruun, ja kuolonsanoma synnytti tuskauttavan hämmästyksen koko sivistyneessä maailmassa. Mutta vaikka Lincoln kaatui kesken työtänsä sitä päämaalia vasten, johon hän oli pyrkinyt jalomielisyydellä ja tyvenellä kestäväisyydellä, ei hänen tehtävänsä kuitenkaan hukassa ollut. Vapauden ja oikeuden ystävät liittyivät päinvastoin lujemmasti yhteen ja päättivät jalon muistonsa elähyttäminä sen työn, jonka hän oli alkanut. Orjuus oli peruuttamattomasti lakkautettu, ja mahtava unioni, joka oli kestänyt kovimman koetuksensa, oli voimallisempana kuin koskaan ennen. Varapresidentti Andrew Johnson astui valtionsäännön määräysten mukaan murhatun Lincolnin seuraajaksi. Hänkin oli korkealle koonnut matalasta asemasta, oli näin tuoruudessaan ollut räätäli. Hän oli voimakas, lujatahtoinen mies, teräväjärkinen ja pelkäämätön, henkilö siis, joka hyvin kykeni vaikeaa tointa täyttämään. Mutta hänellä ei ollut sitä tyventä malttia, sitä lempeämielisyyttä ja sielun ylevyyttä, josta Lincoln oli tunnettu. Sen tähden sopi hän kyllä ulkonaisten asian järjestäjäksi, vaan ei niiden veristen haavain parantajaksi, jotka sota oli iskenyt. Unionin armeija, jossa sodan loppupuolella oli 1,5 miljoonaa ihmistä, saatiin verrattain helposti hajalle, kun näet sekä sotamiehet että päällikkökunta heti palasi takaisin rauhallisille askareillensa. Mutta vaikeampi oli saada etelävaltioissa aikaan sitä uudistusta, jonka tietysti oli tarpeen orjuuden lakkauttamisen johdosta. Liittovaltiosäännössä ei ollut mitään määräystä semmoisen valtion vastaanotosta uudestaan, joka oli luopunut liitosta. Jos nyt ilman mitäkään olisi kapinallisille valtioille myönnetty kaikki heidän entiset etunsa, niin olisivat neekerit ilman tarkastusta jääneet entisten herrainsa käsiin. Neekerien oikeus suojelukseen niin myöhään saavuttamassansa vapaudessa oli pohjoisvaltioiden väestön mielestä tärkeämpi kuin kaikki tietopuoliset kysymykset eri valtioiden suhteista unioniin. Pohjoisvaltioiden asukkaat tahtoivat sen tähden kapinallisia valtioita jaettavaksi sotilaspiireihin, jossa kussakin presidentin nimittämä käskynhaltio pitäisi ylimmäistä komentoa. Tämän tulisi valvoa kaikkien asukkaiden persoonallisia oikeuksia. Jokainen valtio jäisi tähän tilaan siksi, kunnes valitut kansanedustajat, jotka valittaisiin katsomatta puolueeseen tai rotuun, julkisesti selittäisivät tunnustavansa valtiosäännön 14 artikkelia, joka koskee jokaisen Yhdysvaltain asukkaan persoonallisia vapauksia ja oikeuksia. Heti tämän tehtyänsä julistettaisiin valtiokongressin kautta jälleen otetuksi valtioliittoon ja asetetuksi entisiin oikeuksiinsa. Niin kävikin. Vähitellen alistui toinen etelävaltio toisensa perästä näihin ehtoihin, kunnes vihdoin, kun Georgia heinäkuussa 1870 uudestaan otettiin unioniin, tämä oli täydellinen. Mutta nämä muutokset eivät suinkaan tapahtuneet levossa ja sovussa. Neekerien saavuttamaa persoonallista vapautta tietysti ei voitu heiltä riistää, mutta sen sijaan kieltäysivät etelävaltiot kivenkovaan myöntämästä heille täysiä kansalaisoikeuksia. Valkoihoiset etelässä olivat liian kauan tottuneet pitämään mustia kaluina, joihin nähden heidän ei tarvinnut mistään vastata, tahtoakseen nyt hyvällä tunnustaa heitä yhtävertaisiksi. Mitä verisimpiä julmuuksia harjoitettiin vapautettuja neekereitä kohtaan, julmuuksia, joita voi täysin verrata orjaolojen väkivaltaan. Toisinaan pantiin toimeen todellisia neekeriverilöylyjä.
Tästä harmissaan vaativat pohjoisvaltioiden edustajat kongressissa vuonna 1866 lain säätämistä, jonka kautta neekerit saisivat oikeuden käyttää turvakseen hallituksen sotajoukkoja mahdollisia väkivaltaisuuksia vastaan valkoisten puolelta. Sen ohessa tulisi heidän saada osuuksia valtion maasta sekä varoja koulujen perustamiseen lapsillensa. Presidentti arveli kuitenkin tämän lain liian jyrkästi tunkeuvan eri valtioiden lainsäätämisoikeuteen ja kieltäytyi sitä vahvistamasta. Vieläpä hän julisti kongressin jääviksikin, koska 11 etelävaltiota vielä oli unionin ulkopuolella, eikä siis myöskään kongressissa edustettuna. Laki ajettiin perille presidentin kiellosta huolimatta, mutta siitäpä hänen ja kongressin keskinäinen väli rikkoutui ja pysyi riitaisena, kunnes Johnson 1869 luopui virastansa ja Grant astui hänen paikalleen. Grantille vähitellen onnistui saada presidentin ja kongressin keskinäinen väli hyväksi jälleen, hän kun voimakkaasti ylläpiti järjestystä etelävaltioissa ja turvasi neekereiden oikeuksia. Orjien vapauttamisen suuri työ oli toimitettu, mutta vieläkin oli jäljellä tehtävä abolitionisteille. Vapautetut orjat jäivät vapautuksen kautta oman onnensa nojaan ja olivat edelleen elintapansa johdosta melkein yhtä avuttomassa tilassa kuin lapset. Olivat kodittomat, työttömät, tietämättömät ja taitamattomat. Heidän entiset herransa, hyvin harvoina poikkeuksilla, eivät tehneet mitään heitä auttaaksensa, kiukuissaan kun olivat kovin siitä aineellisesta tappiosta, niistä onnettomuuksista ja nöyryytyksistä, joita orjat olivat heille saattaneet. Abolitionistit tulivat taas liikkeelle. He perustivat suuria yhdistyksiä, joiden tarkoitus oli auttaa neekereitä hankkimalla heille työtä, toimittaa heidän lapsilleen pääsyä kouluihin ja antamalla kovimmasti kärsiville ruokaa ja vaatteita. Mutta ennen kaikkea kokivat he saada poistetuksi rodun ennakkoluulot mustia kohtaan, sillä tässä oli pahennuksella juurensa. Neekerit olivat ilman omaa vaikutustaan joutuneet kansalaisiksi Yhdysvalloissa. Mitä pikemmin he täydellisesti asetettaisiin kansalaisoikeuksiinsa, mitä pikemmin heitä ruvettaisiin arvostelemaan ainoastaan heidän persoonallisen arvonsa mukaan, heidän syntyperänsä ollenkaan lukuun ottamatta, sen paremmin heille ja koko maalle. Sillä se on turmiollista valtioviisautta, jos koetetaan yhdistää kaksi kansallisuutta yhteen valtioon muiden periaatteiden kuin täydellisen tasa-arvon nojalla. Aina meidän päiviimme on tätä abolitionistien työtä kestänyt. Jos kohta he eivät enää käytäkään tätä nimitystä, joka haukkuma nimestä vähitellen on tullut kunnian nimitykseksi, niin on heitä kuitenkin elähyttänyt sama pyrintö kuin muinoin vaikuttamaan täydellisen yhteiskunnallisen tasa-arvon saattamiseksi kaikille Yhdysvaltojen asukkaille huolimatta rodusta tai ihoväristä. He ovat hyväksi osaksi onnistuneet pyrinnöissään, sillä vaikka paljon ennakkoluuloa vielä on olemassa neekereitä kohtaan, niin ei näitä kuitenkaan enää estä mikään lainmääräys hankkimasta itselleen sivistystä, harjoittamasta elinkeinoja, astumasta korkeimpiin valtiovirkoihin ja käyttämästä äänivaltaa. Nyt on tullut näkyviin, kuinka oikeat Lincolnin laskut olivat, kun hän tahtoi, että tajunta orjuuden lakkauttamisen tarpeellisuudesta kypsyisi Pohjois-Valtain väestössä ennen kuin ratkaiseviin hankkeisiin ryhdyttiin. Tämän maltillisen toiminnan kautta on yleinen mielipide tuota halveksittavaa laitosta kohtaan käynyt niin voimalliseksi, ettei edes kiihkoisinkaan etelävaltioiden puoltaja enää kohottaisi ääntänsä sen palauttamisen hyväksi. Valitettavasti eivät veljessodan jättämät arvet vielä ole täydelleen kasvaneet umpeen, mutta rehellisiä ponnistuksia on molemmin puolin tehty menneisyyden unohtumiseksi, ja mitä enemmän nuo vanhat, jotka ovat sen kauhuja kokeneet, menevät pois, ja nuoret, jotka tuntevat niitä ainoastaan nimeksi, kasvavat, sitä selvemmin ovat sovinnon jäänteet ääntyvät uudestaan yhdistettyjen veljesvaltioiden väestön kesken. Abolitionistien aika on siis ollut ja mennyt. Heitä ei enää tarvita. Tuosta lukuisasta, voimakkaasta ja alttiista joukosta on ainoastaan siellä täällä jäljellä joku harmaapäinen mies ja nainen, jotka vielä muistavat sitä aikaa, jolloin pakenevia orjia pidettiin piilossa, ravittiin ja vaatetettiin heidän taloissansa, ja jolloin nimitystä abolitionisti viskattiin heille silmiin Ivan ja Pilkan kielellä. Heidän muistojensa läpi käy myöskin voitoriemun tuulahdus. He eivät ainoastaan ole saavuttaneet tarkoitustansa, he ovat sen ohessa työnsä ja tekonsa kautta kylväneet jaloja siemeniä muita aatteita varten, jotka ovat samaa heimoa kuin orjain vapautus ja niin ikään taistelevat vapauden ja oikeuden puolesta. Sen työn kestäessä, jota tehtiin orjaraukkojen pelastukseksi, tuli ilmiin monta vääryyttä ja monta sorron tilaa, joista kristityt yhteiskunnat vieläkin potevat. Orjuus törkeimmässä muodossaan on pannaan pantuna, mutta jäljellä on yhä vielä meidän päivinämme sortoa, tosin vähemmän huomattua, mutta sen tähden ei vähemmän loukkaavaa, jota monessa muodossa väkevämmät harjoittavat heikompia kohtaan.
Abolitionismi vaikutti sekä näiden epäkohtien huomaamiseen, että myöskin pyrintöihin niiden poistamiseksi, eikä ainoastaan Amerikassa, vaan muissakin maissa. Sen kasvattava vaikutus nuorisoon oli merkitykseltään äärettömän suuri, sillä eipä ole olemassa mitään, joka niin valtavasti valmistaisi meitä tehokkaaseen työhön hyvän palveluksessa, kuin tarjottu tilaisuus saada nuoruudessa tutustua ja sulata kiinni aatteeseen, joka taistelee ihmiskunnan parantumisen puolesta. Sillä tavoin valmistuneina astuvat monet miehet ja naiset elämän tantereelle, ilo rinnassa ryhtyen jokapäiväiseen työhön, joka tarkoittaa ihmiskunnan korkeampaa kehitystä. Senpä tähden on nyky- ja jälkimaailma suuressa velassa abolitionisteille. Meidän tulee kiitollisuudella muistaa heidän jaloa työtänsä. Oli se pitkä askel eteenpäin ihmiskunnan tiellä, kun heidän ponnistustensa kautta orjat vapaiksi ihmisiksi tehtiin heidän isän maassansa. Toisen osan loppu. Teoksen loppu. Orjien vapauttaminen Pohjois-Amerikassa, kirjoittanut Alexander Friedenberg.